Tervetuloa Kalevan seuran ja SKS:n Kekri-seminaariin. Me täällä kaikki läsnä olevat, varmaan useimmat tuolla striimin äärellä, tuntee hyvin sen, miten perinteet kerrostuu, limittyy ja laskostuu. Joka ikinen tämmöinen perinteen tai instituutioiden kannattelema merkkipäivä sisältää monenmoisia kerrostumia eri ajoilta, erilaisista yhteisöistä, eri paikoista. Niin tietysti Kekri, Halloween, vainajien muistopäivä, Toussaint, Onni Santti tai Pyhän miesten päivä, kun se joskus vielä minun lapsuudessani suomen kielellä oli. Nämä perinteen kerrostumat on tietenkin vanhempia kuin kukaan meistä ihan tarkalleen pystyy tietämään ja tavoittamaan. Kristilliset ainekset ovat yksi osa ja sitten erilaiset vuodenkiertoon liittyvät kristillisyyttä edeltävien kulttuurikerrostumien ainekset ovat yhtä lailla keskeisiä osia. Ja yhtä lailla ovat tämän päivän globaalin kulttuurin tuomat uudet elementit siinä. Tänään julkistetaan Kalevalan seuran vuosikirjan 99 tuolla puolen siellä jossain käsityksiä kuvitelluista maailmoista. Julkistetaan tämä vuosikirja ja sitten kriittinen editio Aleksi Kiven näytelmästä Kantsio. SKS on ollut mukana kustantamassa Kalevalan seuran vuosikirjaa vuodesta 1979 lähtien ja kriittisiä editioita suomalaisista kirjallisista olemme tuottaneet vuodesta 2006. Vuoden aikaistapahtumat tietenkin kietoutuu sitten aina siihen tämänpäiväiseen. Tällä kertaa ollaan etäyhteyksien päässä tai mumistaa maskien takaa. En edes ottaa tätä maskia pois, vaikka tuo yleisö huuteli arvellen, että ääni ei täältä kantaudu. Niin voi olla itse asiassa. Me ollaan kaikki varmaan istuttu kaikenlaisissa etäkokouksissa ja seminaarissa saatu kokemuksia siitä. Kuitenkin on hienoa ja juhlavaa, että me pystymme tapaamaan toisiamme, tapaamme sitten reaalisesti tai virtuaalisesti, tai niin kuin nyt yhdistellen sitä. Täällä SKS-juhlasalissa on nyt paikalla vaan joitakin järjestöjen edustajia ja ohjelmantekijöitä ja palkinnonsaajia. Tervetuloa seuraamaan Toiset maailmat -seminaaria. Kalevalan seura on jakanut Kekrin päivän tunnustuspalkintoja suomalaisen kulttuurin ja kulttuuriperinnön parissa ansioituneille henkilöille vuodesta 1965 lähtien, siis 55 vuoden ajan. Palkintoja on annettu vuosittain 7-10, eli näin ollen palkinnon on saanut lähes 5500 henkeä tähän mennessä, ja nyt jaetaan taas muutama lisää. Palkintosarjoja on 3. Ensimmäisessä sarjassa jaetaan palkinnot arvokkaasta ja pitkäjänteistä työstä tieteen ja taiteen alalla. Toisessa sarjassa palkinnon saa vuorovuosin nuori taiteilija tai tutkija, tänä vuonna taiteilija. Ja kolmannessa sarjassa palkitaan perinteen taitajia ja tallentajia. Rahasumman lisäksi palkintoihin kuuluu taiteilija Leena Lehdon tekemä uniikki Kalevala-aiheinen keraaminen taideesine sarjasta Tulesta tulleet. Ne on tuossa pöydällä ja tuolla valkokankaallakin näkyvissä. Tänä vuonna tunnustuspalkinnon saa 5 henkilöä. Heidän joukossaan on tutkija, taiteilija sekä perinteen taitajia ja tallentajia. Aloitamme palkinnon jaon jakamalla nuoren taiteilijan palkinnon, joka sisältää tämän äsken esitellyn uniikin Tulesta tulleen taideesineen ja 3000 euron suuruisen rahapalkinnon. Nuoren taiteilijan palkinnon saa musiikin maisteri Amanda Kauranne. Saanko pyytää? Amanda Kauranne on paitsi muusikko ja kansanlaulaja, myös radiotoimittaja ja feministi.
Taiteilijana hän on luonnollisimmillaan ryhmien ja kokoonpanojen voima- ja avainhahmona. Hän on myös rohkeiden projektien ja kannanottojen energinen moottori, joka nostaa esille ja tekee näkyväksi yhteiskunnassa edelleen vaikeaksi koettuja ja vaiettuja aiheita. Kauranteen vaikutus näkyy muun muassa Verta, pornoa ja propagandaa jumalauta -konserttisarjassa, jota filosofian tohtori Heidi Haapoja-Mäkelä piti kansanmusiikin uutena avauksena ja edelläkävijyytenä yhteiskunnalliseen keskusteluun. Toisaalta Kauranne toimii muun muassa nykykansanmusiikkia, räppiä ja kaupunkiäänimaisemia yhdistelevässä Haapoja et Ilmari -kollektiivissa, arkais-elektronisessa sähköpaimentriossa sekä laulaa Emmi Kuittisen itkuvirsiperinteestä ammentavassa Ikuisen ikävän orkesterissa. Suurelle yleisölle Kauranne lienee kuitenkin tutuin Sydänjuurilla -ohjelmastaan osana Yle Radio 1 etno-ohjelmia. Omassa maisterikonsertissaan Kauranne käsitteli Karjala-kliseitä ja Karjala-nostalgiaa. Parhaat onnittelut. Ja saanko pyytää jäämään tähän? Joo. Ja seuraavaksi palkitsemme arvokkaasta ja pitkäjänteisestä työstä tieteen, erityisesti tieteen alalla, tieteen, taiteen ja kulttuurin alalla, Unikin tulesta tulleen taideesineen ja 1 000 euron suuruisen rahapalkinnon saa professori Pertti Anttonen. Folkloristi Pertti Anttonen on suorittanut tohtorin tutkinnon Pennsylvanian yliopistossa Yhdysvalloissa vuonna 1993. Hän on työskennellyt urallaan folkloristiikan ja perinteen tutkimuksen professorina useassa suomalaisessa yliopistossa ja vierailevana professorina Yhdysvalloissa. Lisäksi Anttonen on toiminut merkittävissä rooleissa kansallisissa ja kansainvälisissä tieteellisissä organisaatioissa, alkaen opiskelijajärjestö NEFASta, ja tällä hetkellä ajankohtaisin taitaa olla Folklore Fellows Summer Schoolin seuraavan kesäkoulun järjestäminen, joka on näissä oloissa hyvin haastavaa, mutta Pertin johdolla siitä selviydytään. Anttosen pääteosta Tradition Through Modernity, Postmodernism and the Nation State in Folklore Scholarship, ilmestynyt 2005, voidaan pitää folkloren, nationalismin ja moderniteetin tutkimuksen klassikkona, ja se on käännetty osittain usealle kielelle ja kokonaisuudessaan kreikaksi ja kiinaksi. Anttonen kuuluu kansainvälisesti merkittävimpiin Kalevalan tutkijoihin, ja erityisesti hänen näkemyksensä Kalevalan ideologian ja historiapolitiikan yhteyksistä ovat luoneet perustan suurelle osalle tämän hetken Kalevala-tutkimuksesta. Hänen suomenkielinen kirjallinen tuotantonsa sisältää Matti Kuusen kanssa kirjoitetun tietokirjan Kalevala lipas, ensimmäinen painos 84 ja toinen täydennetty 99, joka on yhä merkittävin suurelle yleisölle suunnattu Kalevalaa, sen taustoja ja kulttuurisia käyttöjä valottavaa teos. Omansalainen Kalevalan käsikirja. Parhaat onnittelut. Ja vielä perinteen taitajien ja tallentajien palkinnon saa 3 henkilöä. He saavat kukin Uniikin tulesta tulleen taideesineen ja 1 000 euron suuruisen rahapalkinnon. Ensinnäkin palkinto on myönnetty filosofian tohtori dosentti Anneli Mäkelä-Alitalolle Helsingistä. Mäkelä-Alitalo on ollut aktiivinen sekä suomalaisen kirjallisuuden seuran keruuvastaajana että vapaamuotoisten spontaanien mielipidetekstien ja muistelujen kirjoittajana. Spontaaniteksteissään hän on kunnostautunut tarkkanäköisenä arjen ja aikalaisilmiöiden havainnoijana ja kuvaajana. Hän liittyi vastaajaverkkoon vuonna 2003 ja jatkaa mielestään 3 syystä. Ensinnäkin hän kokee olevansa SKS-ihminen, jolle Hallituskatu 1:n arkistokokoelmat sekä kirjasto ovat vuosien saatossa tulleet perin tutuiksi.
Toiseksi hän historian tutkijana painottaa, että perimätieto ja muistitieto täydentävät tärkeällä tavalla kirjallisia lähteitä, koska liikikään kaikesta inhimillisestä elämästä ei synny virallisia asiakirjoja tai muita kirjallisia dokumentteja. Ja kolmanneksi hän kokee olevansa täysiverinen muistelija. Hän on päijäthämäläisen maailman ohella muistellut suomalaista yhteiskuntaa monelta kantilta lapsuuden Asikkalasta Helsingin yliopistomaailmaan. Parhaat onnittelut. Juh, jääkää vielä. Perinteen taitajien ja tallentajien palkinnon saavat myös Reino Juutinen Nurmeksesta, Puukarin kylästä ja Hanna Taimio Helsingistä. Valitettavasti he eivät päässeet tänään paikalle, mutta luen heidän palkintoperustelunsa. Luontovalvoja Reino Juutinen teki työuransa Metsähallituksessa. Ennen eläkkeelle siirtymistään hän hoiti kansallispuistojen rakenteita Pohjois-Karjalassa, Pohjois-Savossa ja Kainuussa. Henkilökohtainen kiinnostus perinteen säilyttämiseen ilmeni muun muassa syvällisenä paneutumisena kaskenpolttoon, rukiin viljelyyn ja riihenpuintiin Kaavin Telkkämäen perinnetilalla. Juutinen vaalii vanhoja perinteitä ja työtapoja kotiympäristössään Nurmeksen kaupungin valtimonpitäjän Verkkojoen kylässä. Hän viljelee kaskiruista, jonka kanta on yli 100 vuoden takaa. Lisäksi hän huolehtii vanhan kaskinauriskannan ja perinteisen ryvässipulikannan säilymisestä. Juutinen elää vuodenkierron mukaan sekä havainnoi ja suojelee luontoa. Hän teki ensimmäiset hyönteishotellit pihapiiriinsä jo 20 vuotta sitten. Eläkkeelle jäätyään Juutinen rakensi kotimuseon, jonka esineet kuvaavat entisajan työmenetelmiä niin Savotassa kuin rakennuksilla. Museo on samalla kertomus maalla vaatimattomasti asuvan ihmisen arkisesta elämästä. Juutinen on pitänyt vuosikymmenien ajan päiväkirjaa sekä tallettanut ja asettanut esille omaa esineistöään kansakoulun lukujärjestyksestä lähtien. Pihapiiristä lähtee hänen tekemänsä ja Simo Hurtan mukaan nimeämänsä luonto- ja historiapolku. Lisäksi Juutinen on rakentanut Sotkamoon äitinsä lapsuudenkodin maisemiin toisen museon. Tilan pelloilla kasvaa ruista, joka puidaan riihessä joka syksy. Museoihin on vapaa pääsy. Reino Juutinen tekee pyyteettömästi talkootyötä myös Valtimo-seuran hankkeessa. Kahtena edelliskesänä hän osallistui Tavikosken myllymuseon kunnostustöihin. Juutinen oli ollut 1960-luvulla isänsä apuna entisöimässä myllyä ja havainnoinut perinteisiä työtapoja tarkasti jo silloin. Kirjastonhoitaja Hanna Taimio Helsingistä on ollut Suomalaisen kirjallisuuden seuran arkistovastaajana vuodesta 2007. Vastauksissaan hän on paneutunut monenlaisiin elämänilmiöihin, ulkonäöstä lemmikkeihin ja museomuistoista kasarimusiikkiin. Varsin hienosti hän on osannut kuvata nuoruuden ehdottomuutta ja harrastusten intensiteettiä. Erityisen kiinnostava on Taimion vastaus vuoden 2018 keruuseen kestävästä kehityksestä, valinnoista omassa ja lähipiirin elämässä. Pieniä ponnistuksia, suuria saavutuksia. Se sisältää monenlaista pohdintaa tavallisen kuluttajan näkökulmasta, kuinka vaikeata on osata tehdä muutoksia omassa toiminnassaan ekologisemman elämäntavan löytämiseksi. Ihmiskunnan ainoa toivo on teknologian kehitys ja tieteellinen tutkimus ja näihin tarvittava yhteistyössä toimiminen. Taimio sai tekstistään kunniamaininnan vuonna 2019. Onnittelemme Reino Juutista ja Hanna Taimiota. Ja onko kuvat otettu? Selvä. Joo, no niin, kiitoksia. Hyvät kuulijat, niin täällä kuin siellä jossakin.
Kädessäni on Kalevala-seuran 99. vuosikirja. Ensi vuonna se täyttää siis 100 vuotta. Vuosikirjan historiassa tulee käytymään uusi lehti. Tässä uutukaisessa, jonka nimi on tosiaan tuolla puolen siellä jossakin käsityksiä kuvitelluista maailmoista, tarkastellaan kuvauksia mielikuvituksen, toiveiden ja pelkojen synnyttämistä todellisuuksista. Näitä todellisuuksia on kuvattu runsaasti niin suullisessa perinteessä kuin taiteissa, myyteissä, runoissa, tarinoissa, populaarikulttuurissa, kirjallisuudessa, elokuvissa. Toisissa todellisuuksissa asiat ovat aina jollakin tavalla toisin kuin täällä, ja juuri siksi kertomukset niistä askarruttavat ja vaikuttavat ajatteluumme. Toiset todellisuudet kutkuttavat siis uteliaisuuttamme. Pohdimme, missä kaikkialla niitä on, ketkä niitä asuttavat, minkälaista elämää niissä on. Kuvitteelliset maailmat ovat usein keskenään varsin erilaisia, mutta eroista huolimatta osaamme todennäköisesti sijoittaa ne kuitenkin aina oikeisiin yhteyksiin. Kulttuurisen oppimisen tuloksena tunnistamme, paikantuvatko ne myyttiseen maailmaan, satuun, raamattuun vai esimerkiksi Aleksis Kiven runouteen. Kehittelemme niitä sitä paitsi jatkuvasti lisää. Kuviteltujen maailman lähtökohtia on rajattomasti. Niistä muun muassa tuonpuoleinen, taivas ja kuolemanjälkeinen elämä liittyvät ajatteluun, jonka juuret ovat uskonnossa, kansanuskossa ja myyteissä. Tällaisia elämän tuolle puolen sijoittuvia kertomuksia paratiisista, manaloista ja helveteistä tunnetaan kaikkialta maailmasta eri aikakausina. Ne kysyvät ja ehdottavat, mitä ihmiselle tapahtuu hänen kuolemansa jälkeen tai kun hänellä ei enää muista syistä ole mahdollisuuksia tässä maailmassa. Mutta toisia todellisuuksia kumpuaa myös vernakulaarista, eli omaehtoisesta ajattelusta, mielikuvituksesta, myyttisestä ja kosmogonisesta kuvittelusta, dystopiasta ja utopiasta, erilaisista aistihavainnoista, rajojen rikkomisesta ja ylittämisestä, maailmaista, jotka on sijoitettu milloin taivaan, milloin maan alle tai taivaan rantaan, milloin metsään, maisemaan, impivaaraan tai onnelaan. Tässä kirjassa kirjoittajat ovat käsitteellistäneet ja kutsuneet kuvitteellista maailmaa useilla eri tavoilla. Se on artikkeleissa juuri tuo tuonpuoleinen, se on taivas, kuolemanjälkeinen, olemassaolo, myyttinen maailma ja maaginen todellisuus. Se on rinnakkaistodellisuus, kalevalainen sekundaarimaailma, uni, erilaisia merkityksiä saava topos. Se on menneisyys, tulevaisuus tai jokin muu olevainen nyt hetken. Tuolla puolen. Nimitykset kertovat niistä lukuisista merkityksistä, joita kertomuksiin toisista todellisuuksista sisältyy, ja siitä, että kuinka erilaisin tavoin ne vaikuttavat meihin. Artikkeleissa on yhteistä ajatus siitä, että ilman kokemusta tästä todellisuudesta ei ole mahdollista kertoa kuvitteellisesta todellisuudesta. Kuvaukset toisista todellisuuksista ovat ainakin aina vuorovaikutuksessa reaalitodellisuuden kanssa ja sekoittuvat sen kuvauksiin. Tämän yhdessä Petja Kaupin kanssa toimittaman artikkelikokoelman kirjoittajat ovat folkloristeja, myytin tutkijoita, kansantieteilijöitä sekä kirjallisuuden, uskonnon ja kulttuurin tutkijoita. Kirjassa on kolme toisiaan täydentävää lukua. Ensimmäisessä luvussa mytologisoitu maailma. Keskitytään paikkojen, tilojen ja mielikuvien mytologisointiin ja tuonpuoleistamiseen sekä kuvitelmiin kuolemanjälkeisestä elämästä. Toisessa luvussa todellisuuden ylityksiä Kalevalassa ja muussa kirjallisuudessa tämän ja toisen puolen rajat piirtyvät enimmäkseen muualle kuin reaalimaailman ja tuonpuoleisen väliin. Jakson artikkelissa uppoudutaan Kalevalaan sekä 2000-luvulla julkaistun fantasiakirjallisuuden yhtymäkohtiin, Aleksis Kiven lyriikan kuvauksien rinnakkaistodellisuuksista, Impivaaran merkityksiin,
2010-luvulla sekä uuden kotimaisen kaunokirjallisuuden tulkintoihin unen ja kuoleman jälkeisen elämän kuvauksena. Viimeisessä luvussa etsitään kokemuksia, merkkejä ja muistoja viesteinä toisesta todellisuudesta. Artikkeleissa niitä on löydetty metsästä, rakennusten seiniin kaiveretuista merkeistä, taikamerkeistä sekä rajan takaisista maailmoista, jotka ovat toisenlaisia kuin tämä maailma. Rajat voivat olla maantieteellisiä, kielellisiä, uskonnollisia, symbolisia, eri ikäkausiin tai elämän ja kuoleman yhteyteen kiinnittyviä rajoja. Tässä kirjan kannessa on, sitä ei ole nyt tuossa näkyvillä, mutta en tiedä näkyykö se nytten, on hyvin hieno Hertta Kiisken valokuva, jonka nimi on Planeetta, kuva vuodelta 2017. Hertta Kiisken mukaan se kuvaa ilmastokriisiä ja sen vääjäämättömyydestä nousevia melankolisia tunteita, mutta siinä voi nähdä ilman muuta myös jonkin toisen todellisuuden, jossa on samanaikaisesti tuttua ja vierasta, kuten kaikissa todellisuuksissa tuolla puolen. Hyvät kuulijat, kuvittelu on yksi totuuden etsimisen, tiedon ja ymmärryksen tuottamisen väylistä. Se on kognitiivinen taito. Se synnyttää taidetta ja on ollut osa tiedettä niin sanotusti maailman alusta asti. Viime vuosikymmeninä kuvittelu on noussut kiinnostavalla tavalla uudella tavalla esille humanistisessa ja yhteiskunnallisessa tutkimuksessa. Tuohon keskusteluun tämä kirjamme osallistuu folkloristiikan ja perinteen kulttuurin tutkimuksen näkökulmasta. Lopuksi kiitän lämpimästi Petja sinua yhteistyöstä. Kiitän kaikkia kirjoittajia ja kaikkia vertaislukijoita. Kiitos. Hyvät kuulijat, mä olen Kaarina Koski, folkloristiikan ja kansanuskon tutkimuksen dosentti. Ja mä olen kirjoittanut tähän juuri julkaistuun teokseen artikkelin, joka käsittelee kuolemanjälkeisen mielikuvia nykyajan Suomessa. Ja tänään mä pidän esitelmän, jossa mä käsittelen erityisesti luontoteemaa näissä suomalaisissa kuolemanjälkeisen mielikuvissa. Ja mä aloitan kuolemanjälkeisen mielikuvista yleisesti. Mitä on kuoleman jälkeen? Vai onko mitään? Valtaosa suomalaisista on sitä mieltä, että kukaan ei voi tietää. Kiinnostus koko kysymystä kohtaan on vähentynyt, osittain hyvinvoinnin myötä. Tällä puolella asiat on sen verran mukavasti, ettei jää hampaan koloon toive siitä, että toisella puolella pitäisi ottaa jotakin takaisin. Myös sekularisaatio on vaikuttanut tähän. Perinteiset uskonnot ovat menettäneet merkitystään, mutta tieteellinen maailmankuva ei täysin korvaa niitä. Etenkin kuoleman kohdalla biologinen näkemys, että ihminen lakkaa täysin olemasta kuolemassa, on sekä emotionaalisesti että kognitiivisesti hankala. Täydellistä tuhoutumista voi olla vaikea hyväksyä, mutta muutenkin ihmismielen rakenne toimii niin, että meillä on taipumus hahmottaa edesmenneen poissaolo muualla olemisena, ei niinkään täydellisenä olemassa olemattomuutena. Ja näin ollen jonkinlaisia mielikuvia kuoleman jälkeisestä tai jonkinlaista jatkuvuudesta tulee aina olemaan. Koettiinpa ne uskottaviksi tai realistisiksi tai ei. Mielikuvat kuoleman jälkeisestä voi siis olla eräänlaisia kognitiivisia apuvälineitä, lisäpalikoita, joiden avulla menetystä käsitteellistetään. Ne voi olla kiertoilmaisuja tai metaforia, joiden avulla vältytään sanomasta kuolema.
Ne voivat olla myös kulttuurisesti vakiintuneita ilmaisuja kuoleman käsittelyyn. Monelle ihmisistä ne on toiveita, joiden arvo ei riipu siitä, onko ne realistisia, koska ne perustuu tunteisiin. Mutta ne voivat olla myös totta henkilökohtaisesti. Suomessa suurella määrällä ihmisiä on kuitenkin uskonnollinen tai henkinen maailmankatsomus, jonka mukaan tämä materiaalinen todellisuus ei ole ihmisen ainoa olomuoto tai edes ensisijainen. Ja lisäksi monilla on kokemuksia vainajien läsnäolosta, jotka kertoo heille kiistämättömästi, että jotain muutakin on olemassa kuin tässä ja nyt. Kulttuurissa erilaisia mielikuvia kuoleman jälkeisestä käytetään tyypillisesti eri asiayhteyksissä ja genreissä eri tavalla. Ne ovat hyvin erilaisia esimerkiksi runoudessa kuin ihan tämmöisessä arkikeskustelussa. Kun mä olen tutkinut kuoleman jälkeisen mielikuvia, mä olen käyttänyt ensisijaisesti kahden tyyppistä aineistoa. Ensinnäkin muistelukerrontaa, joka on vapaamuotoista ja yksityistä. Kertoja on avautunut yleensä kirjallisesti tutkijalle, ja silloin ei tarvitse välittää, mitä muut ajattelee niistä mielipiteistä. Voi myös pohtia eri vaihtoehtojen välillä ja esittää myös kritiikkiä sellaisista tarjolla olevista mielikuvista, jotka ei vetoa oman maailmankuvaan. Pääasialliset aineistot on olleet SKS:n arkistossa oleva kuoleman menetys- ja muistokeruu vuodelta 2014. Ja lisäksi olen viime vuonna kerännyt kyselykaavakkeilla ihmisten näkemyksiä muistovärssyistä, ja niiden yhteydessä on myös kerrottu hyvinkin avoimesti, minkä tyyppiset ajatukset vetoaa ja mitkä eivät. Toisena aineistona on kuolinilmoitusten muistosäkeet. Kuolinilmoitus on julkinen rituaalinen performanssi, jonka tehtävänä on ilmoittaa läheisen ihmisen kuolemasta ja kunnioittaa hänen muistoaan. Siinä yleensä pyritään ylevyyteen ja tahdikkuuteen. Ja kuolinilmoituksissa sen vuoksi, että valtaosa näistä kohdehenkilöistä on hyvin iäkkäitä, näkyy vanhemman sukupolven maailmankuva voimakkaammin. Eli kristilliset näkemykset on siellä paljon enemmän edustettuina kuin suorasanaisissa muistoissa. Kaikkien näiden aineistojen perusteella yleisimmät jatkuvuuden mielikuvat kuoleman yli on seuraavat kolme. Ensinnäkin vainajien olemassaolo jatkuu omaisissa, heidän muistoissaan ja toiminnassaan. Toiseksi kristillisen kuvaston mukaisessa tuonpuoleisessa, vaikka sitä nimenomaan paljon kritisoidaankin suorasanaisessa kerronnassa. Ja kolmanneksi luonnossa. Ja tästä eteenpäin mä keskityn tässä esitelmässä nimenomaan siihen luontoteemaan. Suorasanaisiin luontomielikuviin yhdistyy usein tämmöinen eksplisiittinen ilmoitus siitä, että kertojalla on tieteellinen maailmankuva. Mutta tämmöiset runolliset, poeettiset luontomielikuvat on monimerkityksisiä, ja niissä on usein myös henkisiä ja uskonnollisia juonteita. Luonnolla tiedetään olevan suotuisa vaikutus ihmisen psyykkiseen hyvinvointiin. Konkreettinen oleilu luonnossa voi helpottaa surua, ja luontomielikuvia hyödynnetään monella tavalla surun yhteydessä. Luonnon yksi tärkeä merkitys perustuu sen pysyvyyteen. Luonto voidaan määritellä niin sanotuksi symbolisen kuolemattomuuden moodiksi. Robert J. Liftonin termi symbolinen kuolemattomuus viittaa erilaisiin kuolemanjälkeisen jatkuvuuden muotoihin. Ne perustuu toisaalta yksilön tähän maailmaan jättämään panokseen. Esimerkiksi yksilö jatkuu jälkeläisissään tai elämäntyössään. Mutta toisaalta se perustuu siihen, että hän on osallinen jostain sellaisesta, mikä jatkuu ja pysyy. Ja tällä tavoin luonto erityisesti edustaa pysyvyyttä. Vainajan suhde luontoon voi olla konkreettinen. Esimerkiksi luonnon kiertokulun kautta, vaikkapa kiertävien ravintoaineiden muodossa.
Tai se voi olla metaforinen niin, että vainaja kiintyy paikkoihin ja maisemiin, jotka on olleet hänelle rakkaita. Mutta se suhde voi olla myös uskonnollinen tai henkinen niin, että katsotaan, että näkymätön tai tuonpuoleinen manifestoituu luonnossa. Muistosäkeissä luontokuvat on hyvin moninaisia. Suomalaisilla on pitkä perinne tunteiden kuvaamisessa luonnon välityksellä. Kuolinilmoituksissa kuvaillaan usein maisemia ja luonnon ilmiöitä ja sen jälkeen mainitaan lähtö tai menetys tavalla tai toisella. Esimerkiksi viitataan maisemassa saapuvaan iltaan tai joskus myös aamuun uuden elämän symbolina. Joskus kuvaillaan, millainen päivä on ollut silloin, kun tämä läheinen kuoli. Esimerkiksi sinä aamuna linnut lauloivat, taivas oli sininen, meri hiljaa ja rakkaamme nukkui ikuiseen rauhaan. Tai perinteisempi, päivänä kauniin kesäisen, hiljeni sydän kultainen. Nämä luontokuvat on joskus myös tuonpuoleisen kuvia. Esimerkiksi Aleksis Kivon runo Onnelliset on kuolinilmoituksissa nykyään tavallinen. Sehän kuvaa ihanaa, raikasta aamua yön jälkeen ja jälleen näkemistä oman rakkaan kanssa, lintujen laulaessa ja aamun kimmeltäessä. Luontokuva voi olla myös metafora menetykselle ja tunteille, jolloin maisema voidaan kuvata hiljaisena ja tyhjänä, niin kuin tässä esimerkkinä näkyvässä runossa. Ja jotkut runot noudattaa samanlaista kaavaa kuin vanhat rekilaulut, kuten tämä. Ensin on luontokuva ja sitten argumentti ja loppusointu. On hiljainen taivaanranta, eikä lintujen laulu soi. Ei kuoleman tarkoitusta aina ymmärtää voi. Muistosäkeisiin verrattuna muistelukerronnasta puuttuu metaforisuus, ja luontoteema perustuu yleensä biologiseen maailmankatsomukseen ja ekologiseen luonnon kiertokulkuun. Ihminen jatkuu fyysisesti geenien ja kiertävien ravintoaineiden kautta. Hänestä tulee tuhkaa, joka lannoittaa metsää. Tämä nainen 70 vuotta, joka ilmoittaa näin, vastasi kysymyksiin tämmöisessä muistoverssytyöpajassa, ja hänellä oli siellä 12-vuotias lapsenlapsi mukana, ja hän opetti pojalle, että mummosta tulee tuhkaa sitten aikanaan ja lannoitan metsää. Omasta kuolemasta puhuttaessa oma identiteetti tieteellisesti ajattelevana voi olla tärkeä säilyttää. Tässä viimeisessä esimerkissä kirjoittaja ilmoittaa uskovansa tieteeseen ja luonnonvoimiin, ja kun hän toteaa, että mummoista tulee puita ja kukkia, hän viittaa Eeva Kilven runoon, jonka otan kohta esille. Siinä runossa näkyy puu vainajan uutena muotona. Puu voi symboloida yksilöä kuoleman jälkeen. Esimerkiksi Euroopassa, Suomessahan hautausmaat on yleensä puistomaisia tai metsäisiä alueita, jotka on hyvin miellyttäviä. Euroopassa on paljon hautausmaita, joissa ei ole mitään vihreää, ja omaiset kokee ne hyvin tympeiksi, ahdistaviksi. Mutta toisaalta on perustettu esimerkiksi Britanniassa ja Hollannissa hautausmaita, joihin ei tule lainkaan kiviä tai muistomerkkejä, vaan vainajat haudataan sinne metsään, ja se jää semmoiseksi metsäiseksi alueeksi. Tai sitten sellaisia, joihin istutetaan puu kiven sijaan, ja se puu symboloi vainajaa sitten omaisille sen jälkeen. Ja tutkijoiden tekemissä haastatteluissa omaiset on kertoneet, että puu edustaa vainajaa. Yli sukupolvien elävä puu on pysyvä ja jatkaa elävänä sidettä omaisiin paremmin kuin hautakivi. Ja tällaisille hautausmaille usein elävät jo hyvissä ajoin varaavat itselleen paikan. Siellä voi käydä myös pötköttelemässä ja testaamassa, mikä olisi hyvä paikka ikään kuin ikuisuuden mielenmaisemaksi itselle. Nämä puu ja metsä on myönteisiä kuoleman jälkeisen skenaarioita. Ja tässä on yksi kirjoittaja kehystää tällaisen skenaarion sielunvaellukseksi.
ja hän visioi itsensä ikihonkana, joka katselee järven yli kaukaisuuteen. Ja puun ystävänä tämä ajatus kiehtoo häntä. Mä en kuitenkaan tulkitse tätä varsinaisesti uskoksi sielunvaellukseen, vaan se on mielikuva, jonka kanssa tuntuu mukavalta ja turvalliselta odottaa kuolemaa mieluummin kuin ajatella tuntematonta tai tyhjyyttä. Tämä kyseinen esimerkki ikihongasta ei sisällä ajatusta ihmissuhteiden jatkuvuudesta, mutta luontokuvissa sekin on mahdollinen, ja erityisesti tässä Eeva Kilven runossa Kun mummot kuolevat. Kun mummot kuolevat, heistä tulee kukkaniittyjä ja heinää, ja joistakin mummoista tulee puita, ja he humisevat lastenlastensa yllä, suojaavat heitä sateelta ja tuulelta, ja levittävät talvella oksansa lumimajaksi heidän ylleen. Mutta sitä ennen he ovat intohimoisia. Tämä runo on ollut hyvin suosittu, ja erityisesti naiset identifioituu toisaalta tähän mummoon, jollainen he suunnittelevat olevansa sitten, tai sitten ajattelevat äitiänsä, joka on kuollut nuorena, eikä ole ehtinyt huolehtia haluamallaan tavalla lapsenlapsista. On tavallista, että kuoleman ylittävä hoivasuhde ilmaistaan pikemminkin enkelikuvastolla. Vanhemmat tai isovanhemmat toimivat suojelusenkeleinä. Mutta tässä tämmöinen toimijuus on tällä puulla. Puuoksinen on riittävän samankaltainen kuin ihminen. Ja sitten tästä on tämmöinen vernakulaarivaihtoehto. Mulla oli tämän dian taustalla oikeasti siis värillinen kuva, ja sen takia tämä vaalea teksti näkyy tässä nyt huonosti. Eli viimeisen rivin, joka mainitsee intohimon, niin monet on korvanneet tekstillä, mutta sitä ennen he ovat eläneet elämänsä. Tämä intohimo on ollut joillekuille liikaa, mutta koska nämä kiertävät ikään kuin folklorena näissä kuolinilmoituksissa, niin monet tätä muunnettua versiota käyttäneet kertojat ovat myös luulleet, että se on alkuperäinen. Että se tapahtuu tämmöinen vernakulaari appropriaatio. Ihmiset ottavat kansanomaiseen käyttöön nämä, ja sitten ne alkavat elää omaa elämäänsä, ja niitä myös muunnellaan. Joo, tästä minulta on myös pudonnut kuvat valitettavasti pois tässä prosessissa. No, tämä äskeinen voisi antaa ymmärtää, että luontokuvat voi korvata kristillistä kuvastoa vähitellen. Ja todellakin se näkyy myös esimerkiksi siinä, että tuuli voi korvata enkelin näissä runoissa noutajana ja sanansaattajana. Enkelithän mainitaan luterilaisessa kirkkokäsikirjassa Kantamassa vainia taivaaseen. Ja mielikuva enkelistä noutajana, joka ottaa kuolevaa kädestä kiinni tai sitten kuljettaa hänet taivaaseen, on hyvin yleinen näissä kuolinilmoitusten säkeissä. Mutta samassa roolissa on myös tuuli hyvin usein ja todella monissa eri versioissa. Tässä on yksi esimerkki. Lauhat lempeät tuulet hänet mukaan ne ottakaa ja hellästi kantakaa sinne, missä uupunut levätä saa. Mutta luontomielikuvat voi olla myös kristillisiä. Ne on tyypillisesti monitulkintaisia. Ensinnäkin jumaluus ja näkymätön todellisuus voidaan nähdä luonnossa. Kristillisessä traditiossa on tämän tyyppisiä puheenvuoroja, että luonto ikään kuin ilmentää jumaluutta. Ja myös kauniit luontomaisemat, jotka on hyvin yleisiä, erityisesti kesämielikuvat näissä tuonpuoleisen kuvissa, ne voi kuvata taivasta. Aika paljon on tämmöisiä puutarhamaisia taivaskuvia. Ja lisäksi lintu, joka on siis luontokappale, niin voidaan ymmärtää kristillisenä symbolina. Täällä ne linnut olikin. No niin. Linnuthan on siis kuitenkin tämmöinen kansanomainen sielulintusymboli. Ja vanhassa uskomusperinteessä vainajat noutaa uuden tulijan linnun hahmossa. Ja edelleen ihmiset saattaa tulkita, jos lintu tulee ikkunaan koputtelemaan, heille saattaa tulla se tunne, että tämä oli joku tuttu vainaja. He saattavat yleensä myös tietää, kuka se on.
Ja joululaulussa Varpunen jouluaamuna myös tämä ajatus on esillä. Tyttö antaa jyvän varpuselle ja käy ilmi, että se olikin hänen pieni veljensä, joka oli tullut taivaasta linnun hahmossa. Suomalaiseen kansanuskoon ei toki kuulu ajatus, että muutumme kuoleman jälkeen linnuiksi. Mutta se on se semmoinen hetkellinen hahmo, jonka se vain ei voi ottaa tullessaan tänne. Ja se on juuri semmoinen, että se on tässä hetken, sitten se lentää pois, ikään kuin se ei olisi tässä ollutkaan. Mutta lintu on myös kristillinen sielusymboli, ja erityisesti muuttolintu symboloi ihmisen sielua, joka muuttaa sitten taivaaseen täältä maasta. Ja samoin perhonen on tällainen metafora, joka ilmaisee, että ihminen on täällä vain toukkana, mutta sitten kun tämä toukka lopettaa elämänsä, niin sitten tulee se varsinainen olemus, joka on, ja se on sitten se perhonen. Ja lintuteemahan on hyvin edustettuna haudoilla. Hautakivissä on sekä tuollaisia pikkusia lintuveistoksia, yleensä pronssisia, mutta sitten on myös kaiverettuja lintuja. Ja tuo lintuparvi tuon ristin kanssa on nimenomaan näitä kohti niin kuin, tätä uutta elämää lentäviä sieluja. Sitten viimeisenä mulla on tämmöinen hyvin yleinen runotyyppi, jossa vainea manifestoituu luonnossa. Sielu ikään kuin vapautuu luontoon ja sulautuu maailmankaikkeuteen. Ja näitä on muutamia samantyyppisiä. Niissä puhutaan ensimmäisessä tai toisessa persoonassa, että minä en ole kuollut, tai sitten, että sinä et ole ikiunessa, et ole poissa. Kuoleman lopullisuus kiistetään ja esitetään erilaisia muotoja, joissa hän on siellä luonnossa. Ja kuten tässä, niin vainaja ehkä ottaa jopa aktiivisesti kontaktia eläviin henkäyksenä rakkaansa poskella. Tämä runo merkitään toisinaan virheellisesti Eino Leinon nimiin, ja se on tyypillistä. Eino Leino on eräänlainen traditiodominantti. Hän on kirjoittanut paljon sellaisia runoja, jotka on koskettaneet suomalaisia kuoleman äärellä, niinpä hänet merkitään usein niihinkin runoihin, joita hän ei ole kirjoittanut. Ja se Leinon nimi kulkee ikään kuin folklorena sitten niiden runojen mukana. Ja siitä käydään internetissä välillä keskustelua ja kiistaa, kuka on kirjoittanut. Tälle runotyypille on kansainvälinen vertailukohta Do Not Stand at My Grave and Weep, joka on todennäköisesti kirjoitettu 30-luvulla ja tullut suosituksi viime vuosikymmeninä. Tämä on tämmöinen kansainvälinen tapa. Tässä sitten onkin kaikki. Kiitoksia. Noin, joo. Mä oon Tiina Mahlamäki, uskontieteen yliopiston lehtori Turun yliopistosta, ja kiitän lämpimästi, että sain kirjoittaa tähän vuosikirjaan ja että sain tulla puhumaan tänne teidän kanssa. Ja tämä mun artikkeli siellä ja alustus tässä käsittelee romaania ja romaanin kuvaamaa tuonpuoleisuutta. Vuonna 1976 syntyneen kirjailijan ja kirjallisuuden tutkija Laura Lindstedtin toinen romaani Oneiron fantasia kuolemanjälkeisistä sekunneista ilmestyi vuonna 2015. Ja se palkittiin samana vuonna Finlandia-palkinnolla, josta päätti muusikko ja toimittaja Heikki Harma. Sitä romaania on myyty yli 40 000 kappaletta ja se on käännetty useille kielille. Onero herätti silloin aikanaan ilmestyessään kiivasta keskustelua, ja sen vastaanotto oli lukijoiden keskuudessa aika ristiriitainen.
Toisaalta kriitikot kiitti sitä, se on älykäs ja romaanimuotoa ja kerrontaa uudistava, mutta monet lukijat piti sitä vaikeana ymmärtää ja vähän niin kuin outona. Sitä vaikeutta saattaa ehkä selittää se, että se romaani on hyvin tämmöinen kirjallisuudellinen. Siinä on valtavasti metaforia ja alluusioita ja intertekstuaalisia viittauksia. Mutta sitä voidaan myös pitää moniäänisenä, polyfonisena, jos käytetään Mihail Pahtinin termiä, koska se teos, siinä on niin kuin 7 naista päähenkilönä ja näillä kaikilla naisilla on miltei yhtä arvokas, yhdenvertainen ääni siellä. Ja heidän näiden naisten lisäksi tässä on myös muita kertojan ääniä, vaikka kaikki tietävä kertoja, ja myös se tuonpuoleinen itse on siinä välillä kertojana. Sitä vaikeutta tai uudistuksellisuutta alviivaa myös se, että tässä teoksessa on monenlaisia tekstilajeja. On silloin draamaa, runoutta, erilaisia sanomalehtien juttutyyppejä, ilmoituksia, kirjeitä, luentoja ja sitten näiden päähenkilönaisten erilaisia kielellisiä rekistereitä. He on eri ikäisiä, edustaa eri yhteiskuntaluokkia, kansallisuuksia, uskonnollisuuksia ja etnisyyksiä. Eli tässä tämmöinen niin kuin kielten ja rekisterien moninaisuus voi, sitä voisi nimittää toisella Pahtinin käsitteellä heteroglossialla. Oneron sijoittuu otsikkonsa mukaisesti niin kuolemanjälkeiseen tilanteeseen ja tilaan, kuolemanjälkeisiin sekunteihin. Ja se kuolemanjälkeisyys kuvataan valkoisena tyhjyytenä, jossa ei ole mitään muutosta, ei mitään kiintopisteitä, vaan täsmälleen samanlaisena jatkuvaa valkoisuutta. Ja sinne valkoiseen tyhjyyteen tupsahtaa sitten yksi kerrallaan 7 naista. Juutalainen anorektinen taiteilija Shlomit Shikina, venäläinen Polina, jolla on yllään soopeliturkki ja jalassa on vain yksi talvisaapas. Siirtosydämen saanut Rosa Immaculada, kaksosia odottava Niina, hollantilainen syöpää sairastanut hiuksensa ja äänensä kadottanut Vlgis ja väärien miesten matkaan joutunut kaunis takarilainen Maimuna ja kaikkein viimeisenä itävaltalainen vasta 17-vuotias Ulrike, jonka saavumisesta sinne valkoiseen tyhjyyteen tämä romaani alkaa. Ja kun nämä viimeiset naiset saapuu paikalle, niin heitä aiemmin sinne tulleet, niin on yhdessä päätyneet siihen ainoaan mahdolliseen selitykseen, että he ovat kuolleita, mutta he ovat kadottaneet muistonsa siitä oman kuolemansa hetkestä. Ja nämä Oneronin naiset täyttää sen valkoisen tyhjyyden sanoilla, tarinoilla, ymmärtääkseen omaa elämänsä ja muistaakseen sen oman kuolemansa, niin he kertovat toisille oman elämänsä tarinaa. Ja paitsi sanoilla rakentamisen, niin he ryhtyy myös rakentamaan kotiaan tänne tuonpuoleiseen. He pyrkii kotoutumaan sinne ja jättämään sinne merkkinsä sinne tyhjyyteen rakentamalla kodin. Eli he rajaa sinne valkoiseen tyhjyyteen semmoisen oman itselleen asetetun tilan. Heillä on käytössä ne esineet ja vaatekappaleet, joita heillä oli tullessaan. Turkista tulee sohva, nenäliinat, rintaliivit, sukat ja sukkahousut asetetaan peräkkäin merkitsemään sen talon ulkoseiniä. Kengistä muodostuu talon kulmat ja siitä yhdestä talvisaappaasta tulee ovi, jota voi kääntää estetaas ja kulkea sisään ja ulos siitä kuvitellusta talosta. Ja syöpään kuolleen lippiksen sellaisesta niin kuin oranssin hehkuvasta perukista tulee ikään kuin tulisia tai nuotio, jonka ympärille he kokoontuvat kertomaan. Ja tosiaan, koska he ovat käyttäneet sit kaikki vaatteensa tähän kotiin, niin he jatkavat sitten olemistaan alastomina toisilleen paljaina. Ja kun he ovat saaneet korin rakennettua ja elämäntarinansa kerrottua, suurin osa tämän romaanin hyvin monipuolista tarinaa liittyy siihen, niin sen jälkeen siellä romaanin toisessa osassa he siirtyy sitten yksi toisensa jälkeen toistensa tukemina ja tämän maagisen ohneiron sanan rytmittäminä kohti sitten
sitä tässä elämässä kokemaansa kuolemaa, kohti sitä kuolemaa ikään kuin kokevat sen uudelleen ja kuolevat uudelleen ja siirtyvät valkoisuudesta toiseen, toisaalle, toiseen väriin tai olomuotoon tai me ei tiedetä mihin sitten siirtyvät. Mutta vain yksi näistä naisista, tämä moskovalainen kirjanpitäjä Polina, hän myöhästyy siitä omasta kuolemastaan ja jää valkoiseen tyhjyyteen. Ja Polina on se henkilö näistä naisista, johon keskityn. Oneronin puolivälissä, tarkalleen kirjan keskellä, on ruotsalaista mystikkoa ja valistusajan tiedemiestä Emanuel Swedenborgia käsittelevä luento, jonka tämä moskovalainen, eli aikanaan moskovalaisena kirjanpitäjänä toiminut Polina, pitää. Hän on viettänyt suurimman osan elämänsä illoista lukemalla kirjoja ja silittämällä kissaansa ja juovottelemalla. Ja kirjoista hän sitten on oppinut tuntemaan myös Swedenborgin ajatukset ja opetukset. Ja myös se Polinan pitkä alustus ja luento on oikeastaan aika tällaista kirjaviisasta. Hän kuvaa Swedenborgia ja sen ajatuksia ulkomuistista, eikä hän yritä tulkita niitä tai pohtia Swedenborgin ajatusta, mitä niin kuin hengellisiä, että onko niillä jotain hengellistä viestiä. Eli se Polinan esitys on aika lailla pintapuolinen, referoiva ja kuvaileva. Lindstedt kirjoittaa, tässä on lainaus siitä kirjasta. Kuulkaas, olipa kerran eräs mystikko, jota myös filosofiksi kutsutaan. Polina karaisi kurkkuaan ja jatkoi narisevalla äänellään. Hän kuvaili tuon puoleista tavalla, joka muistuttaa hieman tilaa, jossa me nyt olemme. Niin, Polina häkeltyi, piti pienen tauon. Koukku oli nyt heitetty ja syötti killui koukun nokassa, tämä heidän niin sanottu tilanteensa. Naiset terästäytyivät, valpastuivat, juuri niin kuin hän oli ounostellut. No eivät he sentään huuliaan liponeet jännityksestä, mutta odottavainen tunnelma oli aistittavissa. Polina ikään kuin avasi kurkkunsa, röhisteli, otti vauhtia ja antoi puheen tulla. Emanuel Swedenborg, parannuksen tehnyt viisas hullu mies, eli aikansa nähden kunnioitettavan pitkän elämän, kokonaista 84 vuotta. Hän oli näkökulmasta riippuen mystikko, filosofi tai okkultisti, eksentrikko, epileptikko tai erotomaani. Luulotautinen, hysteerikko tai skitsofreenikko, suuri unennäkijä, petomaani tai paltsakin sanoin Pohjolan buddha. Rakkaalla lapsella on monta nimeä. Tämä barokkinen rönsyilevä persoonallisuus syntyi vuonna 1688 Tukholmassa ja kuoli Lontoossa maaliskuussa 1772. Hupaisena yksityiskohtana mainittakoon, että Swedenborgin pääkallo, niin kuin muuten aikaisemmin Descartesin pääkallo, joutuu miehen kuoleman jälkeen vähäksi aikaa hukkateille. Kallo löytyi, älkää kysykö mistä. Ja mystikon maalliset jäännökset siirrettiin vuonna 1908 juhlallisin menoin viimeiseen majapaikkaansa Uppsalan tuomiokirkkoon, jossa ne edelleen sijaitsevat. Polina tässä hieman erehtyi, nimittäin Paltsak ei nimittänyt Swedenborgia Pohjolan buddhaksi, vaan Deji Suzuki. Lindstedtin kirjoittama Polinan kuvaus Swedenborgin elämänvaiheesta, tuotannosta ja opetuksesta perustuu Jyrki Siukosen vuonna 2000 ilmestyneeseen, niin kuin hänen tekemänsä suomennokseen, Swedenborgin Clavis Hieroglyphica -teoksesta. Ja sen alussa oli Siukosen kirjoittamia artikkeleita Swedenborgin ajatuksista ja elämästä ja vaikutuksesta myös Suomessa. Ja toisaalta sitten näiden Swedenborgin niin kuin suorien ajatusten, suorien lainausten lähde on vuonna 1939 ilmestynyt suomennos Uusi Jerusalemi ja sen taivaallinen oppi, jonka kansi on tässä kuvassa. Nämä kirjat näkyy siellä sen romaanin lopussa lähdeluettelon, mistä näkee, mihin hän on viitannut. Lindstedt ei kuitenkaan ole tutustunut siihen keskeisempään Swedenborgin tuonpuoleisuutta kuvaavaan teokseen Taivas, sen ihmeet ja helvetti, joka käännettiin suomeksi tai julkaistiin suomeksi vuonna 1940. Mä en nyt lähde tässä yksityiskohtaisesti avaamaan Emanuel Swedenborgin elämää ja ajatuksia. Muistutan vain, että hän tuli jo elinaikanaan tunnetuksi siitä, että kertoi paitsi taivaasta ja helvetistä, niin myös keskusteluistaan edesmenneiden suurmiesten kanssa ja myös matkoistaan toisilla planeetoilla ja muiden planeettojen asukkaiden kanssa. Ja hänen kuolemansa jälkeen Swedenborgin ajatukset on herättäneet kiinnostusta ja vastakaikua paitsi monissa hengellisissä etsijöissä, niin myös taiteilijoissa ja kirjailijoissa, vaikka William Blake tai August Strindberg.
Eli tämä Laura Lindstedtin Oneron kuuluu tällaiseen suureen joukkoon Swedenborgin ideoista ammentanutta kirjallisuutta. Ja se on siinä mielessä myös tyypillinen, että suurin osa muistakin taiteilijoista on kiinnostunut nimenomaan siitä, miten Swedenborg kuvaa sitä taivaan ja helvetin välistä olotilaa ja sitten tilannetta heti kuoleman jälkeen. Ne on toimineet inspiraationa monille taiteilijoille. Ja osa taiteilijoista on jakanut tämmöisen niin kuin swedenborgilaisen tai esoteerisen vastaavuusopin muotoilevan maailmankuvan, niin kuin vaikka Ralph Waldo Emerson tai Honor de Balzac, Henry James tai Helen Keller. Mutta useimmat on Laura Lindstedtin tavoin käyttäneet näitä teemoja ja ideoita sen sekulaarin sanataiteen resursseina. Toisena esimerkkinä voisi olla Suomesta vaikka Aleksis Kivi. Colin McDonnell ja Bernhard Lang on teoksessaan Heaven, a History osoittaneet aika vakuuttavasti, että Swedenborgin kertomus tuonpuoleisesta oli ensimmäinen modernin taivaan kuvaus, ja että sille on myöhemmät kirjallisuuden ja populaarikulttuurin taivaan ja tuonpuoleisen kuvaukset aika paljon velkaa. Katsottiin, että Swedenborg mullisti länsimaisen taivaskäsityksen. Oneronissa Polina sanotaan saman, että nykynäkemyksen mukaan Swedenborg on ensimmäinen modernin taivaan arkkitehti. McDonnellin ja Langin mukaan modernia taivasta, tätä swedenborgilaista taivasta, luonnehtii 4 erityispiirrettä. Ensiksikin vaan sellainen ohut verho erottaa tämänpuoleisen ja tuonpuoleisen. Eli se mahdollistaa, että se verho voidaan avata tai siitä voidaan nähdä läpi siihen tuonpuoleiseen. Että se on tässä meidän ympärillä, henget on tässä meidän ympärillä. Ja elämä tuonpuoleisuudessa alkaa välittömästi tämän elämän jälkeen. Toiseksi taivas ei Swedenborgilla ole maallisen elämän vastakohta, vaan seuraus ja täyttymys. Eli se, millainen ihminen on ollut eläessään, niin se jatkuu siellä kuoleman jälkeen. Elämänaikaiset toiminnat ja kiinnostuksen kohteet säilyy myös siellä tuonpuoleisessa. Ja kolmantena, vaikka taivas on levonpaikka, niin henget on siellä aktiivisia, toimii aktiivisesti ja heidän henkinen kehitys jatkuu eteenpäin. Ja neljäs erityispiirre tälle modernille taivaalle on, että siellä painottuu inhimillinen rakkaus, joka ilmenee sitten monenlaisissa ihmisten välisissä suhteissa. Että siellä jumaluus, Jumala on siellä läsnä, mutta se ihmisellä ei ole siihen välttämättä niin vahvaa suhdetta. Kun Polina on tässä Oneronissa esittänyt hyvin pitkän polveilevan luennon Swedenborgin elämästä, opesta ja erityisesti tuonpuoleisuuskäsityksestä, hän tekee toisille naisille ehdotuksen äänestyksestä. Listat kirjoittaa. No niin, Polina herätti haaveilevan Ulrikken. Entäs jos äänestettäisiin nyt? Voimmeko selittää nykyisen olotilamme Swedenborgin taivasopin avulla? Kertaan lyhyesti. Me kuolimme. Kuljimme muutosta tajuamatta välitilassa, joka oli elävien maailman kaltainen paikka. Ja nyt me olemme sisäisten osien tilassa. Olemme muuttuneet omiksi ajatuksiksemme ja omaksi tahdoksemme, ja ruumiskin on käytännössä lakannut haittaamasta. Schlomit ehdotti, että olemme helvetissä. Toisaalta olemme olleet varsin oppivaisia ja työtelijäitä täällä. Kodinkin olemme ympärillemme rakentaneet ja saimme sytytettyä tulen takkaan. Joten miksi emme voisi olla myös taivaassa? Vasen käsi ylös nyt te, jotka uskotte helvettihypoteesiin. Oikea, jos uskotte, että olemme taivaassa. Ja jos Emmanuelin näyt ovat mielestäni pelkkää sairaan mielen houretta, älkää nostako käsiänne ollenkaan. Siinä se oli, niitti. Lumous on haihtunut. Tuota ei olisi pitänyt sanoa, älkää nostako käsiänne ollenkaan. Tietysti Emmanuel oli pivipää. Tietysti hänen näkynsä olivat houretta. Tietysti he olivat tuhlaneet aikaansa, mitä se nyt sitten täällä mahtoi ollakaan. Kaikki into ja tarkkaavaisuus oli mennyt hukkaan yhden typerästi valitun lauseen takia, älkää nostako käsiänne ollenkaan. Polina tajusi virheensä heti viimeisen sanan sanottuaan, mutta se oli myöhäistä. Eikö kirous ikinä lakannut? Kaikki oli ollut niin kaunista kuin unta. Hän oli loistanut. Ja sitten hän itse, aivan itse lässäytti unelman kasaan. Naiston kasvoille oli ilmestynyt nyrpeä torjuva ilme. Höynäytetyksi tulleen ja siksi sydänjuurian myöten loukkaantuneen pikkulapsen paheksuva naamaruttu. Helvetissä, taivaassa, pelkkää sumutusta. Eikä yksikään käsi noussut ylös.
Polina ei onnistunut omalla luennollaan vakuuttamaan toisia naisia Swedenborgin ajatusten merkittävyydestä. Ne oli hänelle tärkeitä, mutta se merkityksellisyyden sanottaminen ei ollut onnistunut hänelle. Itse asiassa ei sen enempää kuin Swedenborgillekaan. Swedenborgin tekstejä alettiin jo 1700-luvulla asti syyttää latteeksi. Lindstedtin tuonpuoleisuus sekä muistuttaa että ei muistuta Swedenborgin kuvauksia. Samankaltaisuutta on muun muassa se, että naiset on heitetty ryhmäksi, joko sattumalta ilman syytä tai jostain tietystä heitä yhdistävästä syystä, jota he ei onnistu päättelemään. Yhdistävänä tekijänä voidaan nähdä ainakin se, että he on kaikki tulleet maan päällä jotenkin jollain tapaa satutetuiksi, ja heillä kaikilla on kaltoin kohdeltu naisruumis. Tuonpuoleisen ruumiillisuus on yksi Swedenborgin taivaan erityispiirre. Oneronin naisten ulkomuoto ja sisäinen maailma pysyvät samanlaisina heillä valkoisessa tyhjyydessä kuin mitä se oli ollut maan päällä. He kantavat mukanaan fyysistä maaruumista, omaa maaruumista, raskausarpineen, leikkausarpineen, ylipainoineen tai törryttävinen luineen anoreksisen laihassa ruumiissaan ja muina tämmöisinä epätäydellisyyksinä. Oneronia yhdistää Swedenborgin ajatteluun myös sanojen ja kommunikaation painottaminen. Romaanin alkupuolella naiset kommunikoi toisilleen tämmöisellä murteellisella englannilla. Tämä syöpää sairastanut Vilkbis, hänellä ei ole ollenkaan puhekykyä. Ja, että se heidän kommunikointi on hyvin puutteellista ja vajavaista. Mutta tuossa Polinan luennon kohdalla he saavuttavat tällaisen kyvyn kommunikoida suoraan mielestä toiseen, jolloin ei ole mitään tällaista sanojen välittyneisyyttä tai kommunikaation epätäydellisyyttä. Ei myöskään silloin tietysti ole mahdollisuutta kommunikoimattomuuteen, eli he väistämättä kuulevat toistensa ajatukset ja sanat. Nämä naiset myös kohtaa kuolemansa yhdessä, toinen toistaan tukien, ja siinä kuoleman olotilasta toiseen siirtymässä tämä Oneron sana on sellainen maaginen, siirtymän mahdollistava mantra. Nämä naiset on toisiaan vastassa, kun ne tulee siihen valkoiseen tyhjyyteen, samalla tavalla kuin Swedenborgilla on ajatus, että kuolevia on vastassa aiemmin kuolleiden henkiä. Ja samalla tavalla nämä naiset tukevat toisiaan lähdön hetkellä, vaikka se mihin siirrytään, niin siellä se ei käy selville. Erityisesti tässä Oneronin taivaskuvassa painottuu tämä yksi viimeisin moderni swedenborgilaisen taivaan erityispiirre, eli se ihmisten välinen rakkaus tai ehkä myötätunto. Että toisista huolehtiminen on se kaikkein merkittävin ihmiselämälle merkitystä antava impulssi. Eli Oneron tavallaan vois nähdä antavan lukijoilleen sellaisen viestin tai ohjeen, että yksin me ei olla mitään, yhdessä toimien saamme aikaa jotain merkittävää. Oneronin kuvaama valkoinen tyhjyys heijastaa kuitenkin vain osin swedenborgilaista käsitystä tuonpuoleisuudesta. Ja tämän tavallaan Lindstedt itsekin ilmaisee siinä Polinan Swedenborgin luennossa, joka ei herätä vastakaikua kuulijoissaan. Ja se Polinan lukeneisuus osoittautuu hyvin pinnalliseksi, tietokirjanomaiseksi. Swedenborgin kuvaama kuolemanjälkeinen välitila on hyvin yksityiskohtainen, rikas ja toiveikas todellisuus, jota kantaa hyvyys ja totuus. Ja tämä valkoinen tyhjyys Oneronissa taas on vailla valoja ja varjoja. Toisin kuin Swedenborgin tulkinnoissa, Oneronin naiset menettää hyvin pian saapumisensa jälkeen kyvyn tuntea fyysisiä tunteita, tai he eivät tunne mielihyvää eikä kipua. Aistit ja aistimukset, ruumiilliset toiminnot ja tarpeet katoaa, nälkä ja jano katoaa, ei tunnu myöskään kipuja, mistä he ovat tietysti tyytyväisiä. Ruoansulatus ja ainainen erittäminen loppuvat, ja myös hengittäminen tai nukkuminen loppuu. Eli myös se semmoinen niin kuin tapa laskea aikaa tai mitata aikaa katoaa, kun ei ole sydämenlyöntejä, ei ole unirytmiä eikä mitään. Eli myös se tarinan kertominen tapahtuu siinä ajanlaskuna, ajanlaskemisen tapana. Ja vaikka he kantaa ruumistaan tuolla kuolemanjälkeisessä tilassa, niin ruumissa kokemus kulkee mukana, niin ruumilliset tuskat he on jättäneet taaksensa, ja se romaaniruumiillisuus on hyvin pitkälti tällaista niin kuin ruumiin pinnassa ja sen toiminnoissa eikä naisten sisäisessä maailmassa.
Swedenborgin taivaassa on sekä mies- että naispuolisia henkiä, joiden kesken on monenlaisia kanssakäymisiä, myös taivaallisia avioliittoja. Swedenborgin tuonpuoleisessa jatkuu myös erilaiset kiintymykset, ihastumiset, rakastumiset ja myös seksuaaliset nautinnot. Ja sen takia niin kuin Swedenborgilla maan päällä solmittu avioliitto voi jatkua taivaassa, jos se liitto on ollut onnellinen, mutta jos ei, niin ihminen voi siellä taivaassa kohdata uuden ja itselleen täydellisen kumppanin. Mutta Onerani tuonpuoleisessa onkin ryhmä naisia, josta kukaan ei tunnu erityisemmin kaipaavan parisuhdetta tai puolisoa, jos heillä sellainen on ollut. Eli he on jättäneet kaipuuta tuntematta taakseen niin ruumiinsa kivut kuin sitten monenlaisia tuskia tuottaneet heteroparisuhteensa. Ja useimmista taivaan ja tuonpuoleisuuden kuvista poiketen Oneronista tosiaan puuttuu semmoinen korkeamman voiman tai jumaluuden läsnäolo. Että nämä naiset on siellä valkoisessa tyhjyydessä yksin tai pelkästään niin kuin toistensa varassa. He voivat turvautua ainoastaan itsensä tai toisiinsa. Ja sitä turvaa he rakentaa sitten tällä kertomisella ja rituaaleilla, kodin rakentamisella ja tarinoilla. Ja niillä koittavat jättää merkkinsä valkoiseen tyhjyyteen. Eli nämä naiset on tarinankertojia, mutta erikoisessa positiossa, koska he ovat kuolleita, mutta rakentaa sitä omaa maanpäällistä elämäänsä kertomalla ja tekevät siitä merkityksellistä. Ja sen avulla valmistautuu kohtaamaan uudelleen kuolemansa ja siirtymään eteenpäin. Ja tässä romaanissa viimeisen sanan saa naisten elämää ja kuolemaa tavalla tai toisella kommentoivat maalliset, tämänpuoliset tekstit. Erilaiset uutiset, joissa kerrotaan vaikka onnettomuudesta, missä joku nainen on kuollut, tai kuolinilmoitukset, muistokirjoitukset ja työpaikkailmoitukset, niin kuin tämä, jossa haetaan uutta työntekijää kirjanpitäjäksi menehtyneen Polinan paikalle. Eli Oneronissa naisten elämän merkitys kutistuu pieneksi ja ohimeneväksi jutuksi kansallisessa tai kansainvälisessä uutisvirrassa, ja sen dialogi naisten ja maailman välillä katkeaa. Kiitos. Hyvät kuulijat, Aleksis Kiveenhän on tässä tilaisuudessa jo moneen kertaan viitattu, siis kun on puhuttu toisista maailmoista. Ja tuossa Kalevala-seuran uudessa vuosikirjassakin on tosiaan kaksi artikkelia, joiden aineistona on Aleksis Kiven tuotanto. Ja nyt kun alan puhua Aleksis Kiven näytelmästä Kantsio, niin heti voisin tähän jatkaa, että myöskin Kantsiosta olisi voinut olla artikkeli tässä Kalevala-seuran vuosikirjassa. Mutta Kantsiosta nyt olemme tehneet todella perusteellisen edition. Se käsittää kaiken kaikkiaan 400 sivua. Ja siinä itse näytelmän osuus on 100 sivua ja 300 sivua sitten kaikenlaista taustoitusta. Että olemme todellakin tehneet perusteellista työtä. Tässä näette tämän edition kansikuvan. Itse asiassa pitäisi avata tämä kirja ja kertoa, että ketkä ovat kaikki olleet tekemässä sitä ensinnäkin toimittajina. Itse olen ollut edition päätoimittaja ja muina toimittajina ovat tässä olleet Sakari Katajamäki, Ossi Kokko, Petri Lauerma, Jyrki Nummi ja Pentti Paavolainen.
Ossi Kokko valitettavasti tämän edition tekemisen loppusuoralla menehtyi, ja olemme omistaneet tämän edition hänen muistokseen. Ja kun avaamme tämän sisällysluettelon, niin huomaamme, että tässä kirjoittajina on muitakin kuin toimittajia. Sakari Katajamäki on, no puhutaan vielä toimittajista, Sakari on kirjoittanut kansion julkaisuhistoriasta. Itse olen kirjoittanut laajan artikkelin analysoiden näytelmää monelta kannalta. Mikko Lahtinen, joka on täällä paikalla puhumassa seuraavaksi, hän on kirjoittanut artikkelin historiallisista taustoista, aatteista ja katsomuksista kansiossa. Edelleen Riitta Pohjolaskarp on kirjoittanut romantiikan draamasta, Shakespeareista ja kansiosta artikkelin. Pentti Paavolainen, joka on kaikissa tähänastisissa editioissa kirjoittanut teatterivastaanotosta, myöskin tähän on kirjoittanut artikkelin kansiosta näyttämölle. Ja Ossi Kokon artikkeli vielä on mainittava. Hän on tässä artikkelissaan käsitellyt ulkomaisia henkilön nimiä Aleksis Kiven tuotannossa, ja siinähän tulee tietysti käsittelyyn paitsi kansio, myös muutamat muut Kiven teokset. No, johdatus tähän näytelmään. Lähdetään liikkeelle siitä, että kansio on kirjoitettu todennäköisesti vuosina 1867, 8 ja 69. Ja näin ollen teos kuuluu Kiven myöhäistuotantoon. Teos poikkeaa miljöltään hänen muista näytelmistään, koska se sijoittuu Italiaan. Ja myöskin kiinnostavaa tässä on, ja erityistä tässä kansiossa on se, että se on historiallinen draama ja sisältää repliikeissään maailmankatsomuksellista pohdiskelua. Ja kuten Mikko Lahtinen tuossa artikkelissaan analysoi, kansia voidaan yhdistää 1860-luvun aikalaiskeskustelun ja maailmanhistoriallisiin tapahtumiin. Edelleen Kiven kirjeenvaihdosta voidaan tehdä päätelmä, että kirjailija itse arvosti näytelmäänsä, ja myös hänen ateljekriitikkonsa Carl Bergbomkin innostui siitä. Näytelmän syntyvaiheista ei ole säilynyt paljoakaan dokumentteja. Ne harvat on kirjattuna tähän seuraavaan kuvaan. Siis otteita Kiven kirjeistä, joissa kansio on mainittu. Ensimmäinen kirje on tammikuun alusta 1868 kirjeestä Robert Svanströmille. Men desutom har jag strax fulländat ett femaktärs sorgespel som passerar Italien vid Arnos strand. Detta torde möjligen snart bliva tryckt. Siis Kivi toivoi saavansa sen painetuksi piakkoin. No, se ei toteutunut. Tästä julkaisuhistoriasta vähän myöhemmin. No, toinen kirja, joka on puoli vuotta myöhemmin lähetetty samaiselle Svanströmille, Kiven nuoruuden aikaiselle parhaalle ystävälle, joka toimi tuon kirjeen kirjoittamisen aikoihin Hyrynsalmella metsänhoitajana. Ja Svanströmille
Kivi on kirjoittanut siis tässä toisessa kirjassa näin. Det stycket jag i mitt sista brev omtalade för dig kommer att bero av en obestämd framtid. Eli tämän kirjan mukaan se siis julkaiseminen jää epämääräiseen tulevaisuuteen. Ja niin kävi. Kolmas kirje, joka on Karl Bergbomille, kuuluu näin, tai se sitaatti kirjeestä kuuluu näin. Mutta kerran vielä kuitenkin pyydän. Toimita niin, että ennen lähtöäsi ulkomaalle saan haltuuni käsikirjat Sankarteos, Leo ja Liina ja jos mahdollista Kantsion. Tämä kirja on siis elokuulta 1869 seuraavalta vuodelta. Tästä voidaan päätellä, että Carlo Bergbom on ottanut tämän käsikirjoituksen luettavakseen ja arvioitavakseen, ja hänen käsiinsä se sitten lopulta jäikin. Neljäs kirje, joka on myöskin Kiven hyvälle ystävälle, Judolf Reinille, filosofian professorille, kirjoitettu joulukuussa 1869, kuuluu näin. Bergbomin lause siitä näytelmästä, joka parhaillaan on minulla tekeillä, oli seuraava. Jag har läst den med förtjusning och i den yttersta spänning. Se viittaa siihen, että Bergbom tosiaan on ollut kovasti ilahtunut ja lukenut sen mielenkiinnolla. No, tähän Bergbomin vaikutukseen ja merkitykseen tämän tekstin taustalla vielä muutamalla sanalla paneudun, ja nämä tiedot tässä perustuvat hyvin paljon Pentti Paavolaisen tutkimuksiin. Siis Kantsion luomistyön aikoihin Bergbom oli sepittämässä Italiaan ankkuroituvaa näytelmää Paola Moroni, joka esitettiin ensi kerran huhtikuussa 1870. Kantsion aiheen kannalta kiinnostava on Bergbomin toinen draama Pombalo Jesuiterna, jonka kantaesitys oli toukokuussa 1865. Tämän näytelmän kansallisuuskeskustelu ja poliittinen asetelma ovat lähellä Kiven näytelmää. No, Bergbomin papereista tämä Kantsio-näytelmä sitten nostettiin päivänvaloon vasta 1890-luvun lopulla. Tämän käsikirjoituksen neljäs näytös julkaistiin Suomalaisen teatterin juhlajulkaisussa 1897. Ja vasta sitten Aleksis Kiven kootuissa teoksissa 1916 julkaistiin näytelmä kokonaisuudessaan ensimmäisen kerran ja silloin kahden säilyneen käsikirjoituksen yhdistelmänä. Nyt julkaistussa kriittisessä editiossa ovat mukana kaikki draaman versiot. Seuraavaksi lähden tarkastelemaan Kantsion virikkeitä ja pohjatekstejä. Lähtökohtana on tuo otsikon kysymys, että onko Kantsio shakespeareläinen intohimonäytelmä. Ja sitä se tosiaan on, mutta se ei ole pelkästään sitä. Näytelmän juonessa intohimot, siis rakkauteen ja mustasukkaisuuteen liittyvät motiivit ovat keskeisiä liikuttajia. Intohimot myös johtavat draaman kannalta väärinkäsityksiin ja verisiin yhteenottoihin
joiden tuloksena suuren osan henkilöistä kohtalona on poistua näyttämöltä kuolleena. Kansio on todellakin murhenäytelmä, tragedia. Kansiosta on luettavissa hyvin monenlaisia pohjatekstejä, jotka tuovat kiven draamaan erilaisia merkityskerrostumia. Pinnalta katsoen näytelmä on siis shakespearelainen passiodraama, mutta syvemmällä tasolla siihen sisältyy todella paljon muuta. Temaattisesti ja taiteellisesti teokseen kätkeytyy varsin kirjava kulttuurinen laahus. Lukuhedelmistä ja teatterikokemuksista koostuva kirjallinen verkosto kansiossa on runsas ja laajalle alustalle haarautuva. Näytelmää voi siten lukea osoituksena kirjailijan monialaisesta oppineisuudesta. Ennen muuta Kivi on saanut siis näytelmänsä vaikutteita Shakespeareltä, ja se näkyy jo henkilön nimissä. Olen poiminut muutamia tähän seuraavaan kuvaan. Useat henkilöiden nimistä siis viittaavat Shakespearen moniin teoksiin, Claudio, Angelo, Vincentio ja Mariana tavataan Shakespearen näytelmässä Mittamitasta. Ja Claudio ja Angelo vielä parissa muussakin näytelmässä. Varro tavataan Julius Caesarissa ja Flaminius Timon Atenalaisessa. Draaman henkilön nimet Canzio, Giotti, Gregorio, Marcia ja Raakel ovat kiven itsensä keksimiä, sinänsä eurooppalaisesta nimikulttuurista tuttuja. Sitten mennään raamattuvaikutuksiin. Raamatullisuutta kivelle ominaiseen tapaan löytyy kansiosta erityisesti Raakelin saarnaavista puheista, joissa syntiä verrataan Belialin juhliin, eli saatanan aikaan saannoksiin. Toisaalta kansio rinnastaa oman kärsimyksensä Armageddonin tiehen, siis ilmestyskirjan kuvaamaan ratkaisevaan taisteluun Jumalan valtakunnan ja pahuuden valtojen välillä. No, tämän enempää en ota tuota raamattu viittauksellisuutta esille. Draaman taustalla enemmänkin on havaittavissa kiven harrastus antiikkiin, mikä näkyy muun muassa latinankielisten fraasien käytössä. Kansiossa tavataan eniten antiikkiviittauksia kiven tuotannossa. Siinä suhteessa näytelmän kanssa kilpailee vain Olviretki Schleusingenissä. Kouluvuosien latinan ja kreikan opinnot eivät kivellä menneet hukkaan, päätellen siitä, että hänen teoksissaan vilahtelee runsaasti mytologian hahmoja ja käsitteitä, kuten Yrjö Varpio on Aleksis Kiven kirjeiden edition artikkelissaan tähdentänyt. Yhteyksiä antiikkiin nousee kansiossa esille esimerkiksi, kun Varro vetoaa latinalaisperäisiin käsitteisiin consilium ja mores sekä kutsuu veljenpoikaansa jöremieliseksi Herakliitiksi, siis viittaa Herakleitokseen. Kansio puolestaan vertaa rakastettuaan Marsiaa Pallas Ateeneen, joka sitaatissa näytelmästä katsahteli kerran jumalatar ylpeä seisten Ilionin tanterilla keihäs kädessä ja käsivarsilla kulta kiiltävä Egid. Ja Egid hän on Jumalan kilpi. Toisaalta hän, siis kansio, pohtii, miten sitaatti Herkkules unohti diraijansa, koska näki
Aiolen ja kysyy, eikö Marcus Antonius hylkännyt Octavian Egyptin Kleopatran tähden. Ja vielä saatettuaan sisarensa Raakelin mielenhoureisiin kantsia samastuu keisari Neeroon äitinsä tappajaan. Sitten mennään neljänteen lähteeseen, eli Danten jumalaiseen näytelmään, joka myöskin hyvin vahvasti vaikuttaa tämän kantsio-draaman taustalla. Kun kiven draaman tapahtumia ei ole selkeästi sijoitettu tiettyyn ajankohtaan, se tarjoaa mahdollisuuksia nähdä konflikteissa piirteitä monista aikakausista. Eräät miljökuvaukset voidaan palauttaa Danten jumalaisen näytelmään, joka varsinaisen uskonnollisen sisältönsä ohella kuvaa keskiaikaisia valtataisteluita italialaisessa ympäristössä. Ja yhdistävä tekijä on myöskin Arno jokena, kuninkaallinen kymi, joka esiintyy tapausten näyttämänä niin kantsiossa kuin jumalaisessa näytelmässäkin. Edelleen kantsion repliikeissä ilmenevä näkemys kulttuurin ja yhteiskunnan perikadosta muistuttaa kuvausta Danten jumalaisen näytelmän toisen osan kuudennessa laulussa, missä Italiaa kuvataan tuskan kotina ja laivana myrskys ilman ruorimiestä. Tämä metafora sinänsä laivasta myrskyssä ilman ruorimiestä, sehän on vanha antiikkinen metafora. Menemättä siihen sen tarkemmin. Analogisesti Danten kuvaamaan maailmaan johdattaa erityisesti kantsion neljännen näytöksen alun kohtaus, jossa Claudio puhkeaa puhumaan ja analysoi maansa kulttuurista ja poliittista ympäristöä. Näyte kantsiosta nyt tulee sitten tämmöinen lyhyt näyte, mutta erittäin kuvaava tämän näytelmän tyylistä ja kielestä. Ja tämä Claudio-teksti, siis monologi, menee näin. Kaunis on aamu Arnon yrttitarhassa. Kaunis ja sointuva on tämä ihmisten asuma maa, mutta häiriö ja kaos on ihmisten sydämissä. Kaunis on Italia, mutta raskaasti painaa sitä kovan onnen käsi. Tässä ylpeä ruhtinas vastoin ylpeätä ruhtinasta riehuu ja alamaisen veri vuotaa heidän kujetensa tähden. Rietasten hovien mässäys ja kemu riistää talonpojan majan. Mies auransa sarvissa puuhailee, hikoilee ja viimein vimmastuu. Ja siinä, missä ruhtinasten valtikka on voimaton, siinä saarnaa paavi, jonka valta niin kuin myrkyllinen tuuli hengittää kuolemata. Kuivattaa ja lakastuttaa korreksi niin taimen sielun yrttimaassa kuin kukoistavan luonnon, ja niin hävitetään hengen perustus ja terve ydin. Jumalaa ei enää ole, se nimitys on ainoastaan ilveen keppi hepo. Oma hyöty, turhan kunnianpyytö ja koston himo johdattavat puheen, ja vuorten luolat täyttyy ryöväreistä. Ja niin käynyt ihanassa Italiassa se sankarten ja nerojen entinen koto. Todella komeata tekstiä. Miten tätä sitten toteutetaan näyttämöllä? Se onkin sitten toinen asia. Seuraavaksi mennään sitten vielä viidenteen kohtaan, kun käsittelen näitä taustatekstejä, eli rosvoromantiikkaan, ja siihen liittyy myöskin sitten tämän kohtalokkaan naisen problematiikka teoksessa. Romanttiseen draamaan viittaavien elementtien ohella kantsiossa on
kosolti aineksia 1800-luvun alun kirjallisuudelle ominaisesta rosvoromantiikasta, johon Kiven tiedetään tutustuneen jo koulupoikana. Taiteellisesti jalostetussa muodossa aihepiiri oli saanut klassikkonsa Friedrich Schillerin näytelmässä Rosvot, jota paljon Suomessakin esitettiin 1800-luvulla. Romantiikan aikakausi tarjosi myös viihteellisessä muodossa niin sanottuja rosvoromaaneja, joista tunnetuin on Christian August Wulpiuksen teos Rinaldo Rinaldini. Wulpiuksen malliin Euroopassa syntyi kymmenittäin rosvoromaaneja ja näytelmiä, jotka kilpailivat yleisön suosiosta. Niiden mukana rosvoromantiikka levisi 1800-luvun alkupuolella Suomeen ja sai harrastajia varsinkin koulu- ja ylioppilasnuorison piirissä, mutta myös varttuneemman väen keskuudessa, kuten voi havaita sen ajan monista teatteriesityksistä. Rosvoromantiikasta Kivi on saanut vaikutteita ennen kaikkea näytelmänsä Marssia Flaminian ja hänen rosvopäällikkömiehensä sivujuonteeseen. Kantsian toisessa näytöksessä Marssia kertoo tarinansa, joka on kuin suoraan reväisty rosvoromaaneista. Samalla kun Marssian hahmoon on tullut piirteitä rosvoromaaneista, hän on antiikin viettelijättärien ja romantiikan femme fatalen tyypin perillinen, siis kohtalokas nainen. Tämähän kehittyy romantiikan myötä keskeiseksi tyypiksi ajan kirjallisuudessa. Kohtalokkaiden naisten rinnalla kantsiossa voidaan nähdä myös vaikutusta 1800-luvun draamolle tyypillisen juutalaistytön eli Belle Juivin hahmosta. Sitten yhteenveto näytelmästä ja sen merkityksestä, myöskin tämän päivän näkökulman huomioon ottaen. Aleksis Kiven viimeinen viisinäytöksinen näytelmä syntyi siis kirjailijan reaktiona oletetun aikalaisyleisön tarpeisiin. Sellaisena teokselle ei kuitenkaan tarjoutunut mahdollisuutta päästä kokeilemaan siipiään, ja se hautautui pöytälaatikkoon vuosikymmeniksi eteenpäin. Kantsio on melodramaattinen, teatraalinen näytelmä. Näytelmässä on upeita jaksoja ja se sisältää syvällistä pohdintaa, mutta kokonaisuus rakentuu pinnistelle. Näytelmän teatterivastaanotosta, jota siis Pentti Paavolainen on tutkinut tähän editioon, voi päätellä, että teatterin tekijöiden eri sukupolvien on ollut vaikeata siirtää teosta näyttämölle. Sitä on yritetty saada yleisölle ystävälliseksi radikaalein dramaturgisin ratkaisuin. Tämän mahdollistaa se, että käsikirjoituksesta on olemassa useita versioita. Kantsio kuuluu niihin teoksiin, joita Kivi ei voimien heikentyessä pystynyt viimeistelemään. Tämän päivän lukijoita Kiven kantsio saattaa vetää puoleensa pelkästään eksoktiikallaan. Vaikka näytelmä ei koskaan ole käännetty muille kielille, aivan viime aikoina on ilmennyt kiinnostusta sitä kohtaan myös ulkomailla, ainakin tutkijoiden keskuudessa. Samalla näytelmän tematiikkaa on tulkittu moniäänisyyden ja modernin ihmisen identiteettiproblematiikasta käsin. Ja tässä kaikki. Kiitos.
No niin, hyvät kuulijat, minä olen Mikko Lahtinen ja tulen Tampereen yliopistosta. Sen verran itsestäni, että olen väitellyt kummallakin vuosituhannella, kun se on ollut mahdollista. Eli viime vuosituhannen lopulla Niccolò Machiavellista, jota myös kaivelin vähän esille tuosta kansionäytelmästä, ja Machiavellin kohdalla erityisesti ranskalaisfilosofi Louis Althusserin Machiavelli-tulkinnasta, niin sanotusta aleatorisesta materialismista myöskin. Ja sitten mä väittelin tällä vuosituhannella Oulun yliopistossa tähänkin taloon tai seuraan liittyvästä J.V. Snellmanista. Ja tässä tämän päivän esityksessäni, arvoisat kuulijat, niin kytken nyt ehkä yhteen myös päivän kaikkia teemoja. Ja joitakin tässä talossa tai seurassa vaikuttaneita henkilöitä tulee esille. Eli viime talvena ilmoitin esitykseni otsikoksi Aleksis Kivi vanhan ja uuden taitekohdassa. Ja ajattelin nostaa, korona tuli väliin siis, joitakin sellaisia kohtia esille, joissa vanha ja uusi kohtaavat toskanalaiseen aatelislinnaan sijoittuvassa, tässä mainitussa, Kiven näytelmässä Kantsio. Toisaalta tämänpäiväisen seminaarimme otsikko kuuluu houkuttelevasti, toiset maailmat. Niinpä päädyinkin siihen, että pyrin tulkitsemaan antamani otsikkoa siten, että saan kytkettyä otsikkoni seminaarimme yleiseen teemaan, siis näihin toisiin maailmoihin. Mua kiinnostaa senkin takia, että toimitin tuossa vuosituhannen vaihteen jälkeen sellaisen teoksen kuin Matkoja utopiaan, vastapainolta tuli. Voiko Kiven teoksista löytää toista maailmaa tai jopa toiseuden maailmaa? Jos voi, niin millainen Kiven toinen maailma on? Mä aloitan tässä Kantsiosta, päädyn sitten Fredrik Sygneuksen ja J.J.F. Peranderin kautta seitsemään veljekseen ja lopuksi kysymyksiin Kiven ja kirjallisuuden asemasta ja merkityksestä omassa maailmassamme ja myös suhteessa oman aikamme toisiin maailmoihin. Näille Kantsion tapahtumille ei ole mahdollista määrittää tarkkaa historiallista ajankohtaa, sillä näytelmään sisältyy eriaikaisia historiallisia aineksia. Ilmeistä kuitenkin on, että näytelmän tapahtumat sijoittuvat vuosien 1848-49 eurooppalaisten vallankumousten jälkeiseen aikaan. Ainakin Kivi itse eli ja kirjoitti teoksensa tässä hullun vuoden, kuten sitä voidaan hallitsijaperspektiivistä nimittää, hullun vuoden jälkeisessä todellisuudessa, jossa myös Italia yhdistyi. Toisaalta on huomattava, että Kantsio on kirjoitettu ennen kevään 1871 Pariisin kommunin tapahtumia ja sen kukistumista ja muutenkin seurannutta yleiseurooppalaista reaktion aikaa. Tämän reaktion ajan myötä myös italialainen risorgimento muuttui Cavourin maltillisten johdolla toteutetuksi passiiviseksi vallankumoukseksi, jolle Mazzinin ja Garibaldin toimintapuoluekin alistui ja jossa italialaisen väestön suuri enemmistö jäi alisteiseen passiiviseen asemaan. Tähän reaktion vaiheeseen sijoittuu myös Ahlqvistin, Möhrmannin ja heitä myötäilleen fenomaanieliitin reaktio seitsemäävelistä vastaan ja Kiven elämän traaginen loppuvaihe. Kantsiossa on paljon vanhaa. Kristinuskoa, aatelismiehisyyttä, rosvoromantiikkaa, shakespeareläistä tragediaa, hyvän ja pahan taistelua, lemmendraamaa, kohtalokkaita sanoja ja tekoja. Ja myös monenlaista uutta, kuten luonnontiedettä, darwinismia, hegeliläisyyttä, liberaalia individualismia, agnostismia ja ateismia sekä republikanismia eli tasavaltalaisuutta. Näissäkään ei kuitenkaan ole eurooppalaisessa katsannossa mitään kovin uutta, eikä edes ensi kerran suomeksi sanottuakaan. Moderni luonnontiede oli ollut pitkällä kehityksessään, valistus ja Ranskan 1789 vallankumous olivat jo aikaa sitten tuoneet uudet radikaalit katsomukset eurooppalaisen debatin kohteeksi, ja Suomessakin tasavaltalaisista opeista ja porvariston vallankumouksesta olivat Snellman ja muutkin esittäneet omia arvioitaan ainakin 1840-luvulta lähtien. No ehkä edellistä mielenkiintoisemmin uutta, joskin ajan romantiikasta monin tavoin tuttua Kantsiossa on sen päähenkilön esittäminen ristiriitaisena ja ambivalenttina yksilönä, yksilöpersoonana, joka yrittää rimpuilla irti vanhasta, mutta ei pysty luomaan omaksumastaan uudesta elämänsä lujaa perustaa ja suunnannäyttäjää. Ristiriitojen ambivalenssien repimässä tuhon tietä kulkevassa Kantsiossa voikin nähdä myös Kiveä itseään. Sitä voi nähdä myös Kullervon itsetuhoisessa taistelussa vallitsevaa kalevalalaista järjestystä vastaan.
Mennäänpä hetkeksi siis Kullervoon. Kivi, Kullervo, Kantsio, tällainen kolmikko. Kullervon kohtalo oli kapinallisen kohtalo, mutta ei kohtalo jo syntymässä määrättynä tuhon ja itsetuhon tienä, vaan tappiona ajan paremmalle väelle, kuten Fredrik Cygnaeus esittää omassa ylittämättömässä Kullervo-tulkinnassaan. Mielestäni sitä ei myöskään Kivi ylittänyt. Cygnaeuksen mukaan Kullervo ajautui yhä syvemmälle koston ja väkivallan kierteeseen siksi, että häneltä yhä uudestaan kiellettiin ihmisarvo ja häntä nöyryytettiin kerta toisensa jälkeen. Hänen alistettu orjan elämänsä oli hänen kohtalonsa, ei mikään muu ennalta määrätty. Sitten mä siteeran Cygnaeusta suomennettuna. Artemisia Kustantamolle kiitos siitä, että saimme Cygnaeusta suomeksi tuossa muutama vuosi sitten. Orjuus tekee hänet itsensä onnettomaksi ja muille onnettomuutta tuottavaksi, paatuneeksi, jopa rikolliseksikin, mutta epäkauniiksi se ei voi häntä tehdä, näin kiteyttää Cygnaeus. Kalevalan parempi väki, tämä ilmauskin tulee Fredrik Cygnaeukselta, Kalevalan parempi väki tuomitsi Kullervon, teki hänestä pahan, mutta todellisia pahantekijöitä, sanoisinko pahan tekijöitä, ovat nämä Kalevalan arvostetuimmat hahmot, kuten Seppä Ilmarinen ja hänen emäntänsä, joka leipoi kiven paimenpojaksi alistetun ja alistuneen orjansa leipään, johon tämä rikkoi puukkonsa ainoan muiston omasta kodistaan. Siteeraan taas Cygnaeusta. Itse Ilmarisen emäntä, Suomen eepillisen runouden suloisin ilmestys, muuttuu kerrassaan ilkeäksi, joutuessaan traagilliseen suhteeseen tuon sankarinuorukaisen kanssa, josta on tullut hänen orjansa. Ja näin ollen voisinkin sanoa, että Ilmarisen emännän rakkaus on valikoivaa, luokkasidonnaista. Siteeraan vielä Cygnaeusta kerran. Hänen rakastettavat piirteensä vääntyvät ivaksi. Hänen lempeä sydämensä muuttuu jääkylmäksi, kun on kyseessä orja. Jo Walfrid Wassenius 1900-luvun alkupuolella kiinnitti huomiota siihen, että Cygnaeuksen mukaan ihmiskunnan historiaa luonnehti lakkaamaton pyrkimys demokratiseerautumiseen. Demokratiseerautumiseen. Cygnaeuksen tulkinnan perusteella sanoisinkin, että Kullervon ja Kiven kohtaloksi koitui juuri heidän demokraattisuutensa. Sellainen ei käynyt paremmalle väelle. Demokraattinen ei tässä tietenkään vielä tarkoita demokratiaa poliittisena järjestelmänä, edustuksensa demokratina vaaleineen, vaan se tarkoittaa sitä vanhemmassa merkityksessään, erikseen kirjoitettua kansanvaltaa. Esimerkkinä mainittakoon, että englantilainen eliitti käytti demokratiasta vielä 1800-luvun loppupuolella yleisesti luonehdintaa mob rule. Suomalaisittain ehkä rahvaan tai väen valta. Eliitit kavahtivat demokratiaa, koska sellaisessa mobilla, väestön suurella enemmistöllä, olisi valta koko yhteiskunnassa, siis myös työn ja tuotannon maailmassa. Tällaisessa demokratiassa eliiteille ei olisi sijaa, vaan ne vääjäämättä joutuisivat väen vallan syrjäyttämiksi. Samoihin aikoihin, kun Kivi kirjoitti näytelmiään, nuori filosofi, Snellmanin rakkain oppilas Perander, julkaisi kirjallisessa kuukausilehdessä vuonna 1869 radikaalin tutkielmansa valtiolainojen vaikutuksista, vaikka te varmaan nimestä voi päätellä, että se olisi ollut, että otsikko ei ole mitenkään radikaali, ehkä tarkoituksellisestikin. Ja Perander oli myös, huomautan, ensimmäinen suomeksi kirjoittanut filosofi, siis eräällä tavalla ikään kuin oman alansa Aleksis Kivi. Perander esittää, että työmies tai työmiehen luokka, proletariati, ei tyydy elämään pääomien haltijoiden holhouslaitosten ikeessä, vaan nousee vastarintaan ja ottaa oman elämänsä omaan hallintaansa, siteeraan Peranderia. Tässä nyt kuulette näytteen yhden ensimmäisen näytteen suomenkielisestä filosofiasta. Työmies, joka on nähnyt yhä mahdottomammaksi työllä hankkia pääomaa, tuskistuu ja vaatii semmoisia yhteiskunnallisia laitoksia, jotka tekisivät tämän hankinnan mahdolliseksi, jotka siis vapauttaisivat työmiehen pääomien ylimysvallasta. Työmies, joka on ryhtynyt yhteiskunnalliseen kysymykseen, ei tyydy holhouslaitoksiin. Köyhyys ja proletariati ei ole yhtä. Toinen on viaton ja toimeton, toinen tuskistunut, levoton, rohkea.
Ferrander ei nähnytkään proletariaattia vain toiminnan kohteena, alistettuna subjektina, vaan ennen muuta toimijasubjektina, eli tekijänä, agenttina, joka vapauttaa itsensä alisteisesta asemastaan. Ferrander ei esitä näitä niin sanottuja holhouslaitoksia ratkaisuksi yhteiskunnallisiin ristiriitoihin, kuten sitten Yrjö Koskinen hieman myöhemmin Työväen seikassaan samaisessa lehdessä, vaan päinvastoin Ferrander pitää itse holhouslaitoksia yhteiskunnan ongelmana tai yhteiskunnallisena ongelmana. Ferrander ei yritä sovittaa proletariaattia ylempien luokkien määrittelemään järjestykseen, vaan avaa näkymän itseorganisoituvaan kollektiiviseen toimijaan kuin Marx konsanaan kommunistisessa manifestissaan. Kaikkien maiden proletaarit, liittykää yhteen. Siis liittykää itse yhteen. Ferranderin proletariaatti oli Syngneuksen kullervo. Ferranderin proletariaatti oli kuin Syngneuksen kullervo tai Värrikki Runebergin runoteoksessa. Syngneuksen mukaanhan Runeberg näet antoi alhaisessa asemassa olevalle Värrikille kiistattoman oikeuden, sitaatti, käyttää halutessaan vapaamielistä pronominia minä. Värrikki Stålin tarinoissa vallitsevaa henkeä ilmaisee Syngneuksen mukaan se, siteeraan, että runoilija asettaa tämän vähäisen kansanmiehen istumaan oikeutta ylhäiselle ja alhaiselle, kunnian ja alennuksen tuomarina. No kantsiossa pääsee ääneen monta minää, joista kukin esittää ikään kuin tuomioita omasta asemastaan lähtien, kuten Marzia alhaisesta kansan asemasta, Varro ylhäisestä aatelismiehen asemasta ja kantsio kahden edellisen välillä horjuvasta ambivalentista vaihtelevasta asemasta katsoen. Tämä asetelma siis harvat, ruhtinas, monet on tuttu jo Machiavellin ruhtinasteoksesta, josta muuten ilmestyy ihan pian tai ensi vuonna uusi suomennos. Seitsemässä veljeksestä tämä ambivalenssi puolestaan näyttäytyy veljeksien vellovana liikkeenä Impivaaran ja Jukolan, metsän ja sivilisaation, kapinan ja sopeutumisen välillä. Snellman halusi nähdä tässä hegeliläisen dialektisen kehityskertomuksen impivaaralaisesta villeyden tilasta jukolalaiseen siveellisyyden tilaan. Mutta siinä voi myös nähdä, kuten itse näen, sovittamattoman ristiriidan, jota ei voi ratkaista hegeliläisellä silmänkääntötempulla. Ristiriita ei sillä katoa, vaan peittyy. Seitsemän veljeksen lopussa tapahtuva siirtyminen jukolalaiseen sivilisaatioon, utopiaan, todellistuneena utopiana, siis näin voisi sanoa, siis tämä menee hieman sivuun tässä, että voi miettiä, onko Impivaara se utopia vai Jukola. No, en mennä siihen tässä, mutta pienenä sivuhuomautuksena. Seitsemän veljeksen lopussa siis tapahtuva siirtyminen jukolalaiseen sivilisaatioon on kyllä sovitus, synteesi, mutta myös resignoitunut alistuminen ja sopeutuminen vallitsevaan uuteen kansalliseen järjestykseen, joka myös vaientaa tai harmonisoi teoksen aiemmissa osissa esille tuodut sivuäänet, kuten taulamatin ja varsinkin Rajamäen rykmentin soraisat äänet. Näin tulkiten alistuminen tai sopeutuminen tarkoittaa luopumista Syngneuksen kuvaamasta demokratiseerauksen pyrkimyksestä ja veljesten siirtymistä osaksi maanomistuksen määrittelemää autoritaarista uutta kansallista järjestystä, jonka ideologisen oikeutuksen Koskinen pian tuli esittämään mainitusta Työväenseikassaan vuonna 1874. No, Kiven oma sovitustyö epäonnistui ja johti tuhoutumiseen, mutta hänen monisärmäiset teoksensa herätettiin henkeen niin sanottuna kansalliskirjallisuutena tässä seurassakin. Kuollut kirjailija sai uuden elämän Kalevalan paremman väen käskyläisenä ja aivan muunlaisten kuin demokraattisten pyrkimysten palveluksessa toimivana kansalliskirjailijana. Syngneus puolestaan näki Kivessä myös Runebergin suomenkielisen vastineen ja kirjallisen työn jatkajan. Yhdistävä ja välittävä tekijä oli juuri tuo vapaamielisen pronominin minä käyttäminen kansanihmisen keskuudessa. Toinen, joka Syngneuksen lisäksi oikeastaan ainoana oivalsi Kiven teoksiin sisältyvän radikaalin demokraattisuuden, oli kuka? August Ahlqvist. Hänen tuhovoimaisen reaktionsa syy ei ollut kapeasti esteettinen tai kielellinen, vaan syvälle käyvän poliittinen. Poliittinen oli myös Snellmanin esipuhe seitsemään veljekseen, kun se lopulta vapautettiin pannasta vuonna 1873.
Ja tästä Snellmanin esipuheesta käynnistyi Kiven ja hänen teostensa sovittaminen ja sovittelu fennomaanielitin johtamaan kansalliseen projektiin. Itselläni on työn alla sellainen tutkimus, joka työnimi on fennomaanit. Tämän projektin myötä syntyy siis kansallinen kivi, joka sopi kansakunnan rakennustyön tarpeisiin. Italialainen Antonio Gramsci, tiedä kuinka tuttu se on hänelle, olin kirjoittamassa hänestä juuri kirjaa, jonka olisi tarkoitus tulla ulos ensi vuonna. Italialainen Antonio Gramscin termein ilmaistuna kivestä tehtiin nationale, kansallinen, jonka alle peitettiin hänen teostensa populaarit piirteet sanan syngeuslaisessa radikaalidemokraattisessa merkityksessä. Toisenlainen järjestys olisi ollut juuri se, jonka Ahlqvist niin voimakkaasti torjui. Populaarikivi alhaalta suuntautuvan demokraattisen kansallisen projektin osatekijänä, eli gramscilaisittain sanottuna kivi nazionale popolare, populaaristi kansallinen kivi. Tätähän esimerkiksi Raoul Palmgren yritti suuressa linjassaan toisen maailmansodan jälkeen, jossa hän otti tarkasteluun myös Aleksis Kiven. Hän tulkitsi häntä. No entä tänään? Onko kivi edelleen nationale, kansallinen? No ehkä jossakin ontoksi käyneessä muodollisessa mielessä. Ehkä jollakin tapaa myös meille kiven harrastajille ja tutkijoille. Mutta emme me enää halua pitää häntä pönäkkänä kansalliskirjailijana, vaan popularisoida hänet, jotta hänen teoksistaan innostuisivat nykyajan lukkarin koulua käyvät nykynuoretkin. Tällainen popularisoiva pyrkimys toki ansaitsee kiitoksen, mutta ei tällaiseen popularisointiin välttämättä sisälly mitään syngeuslaisessa mielessä radikaalia yritystä demokratiseerata kansakuntaa alhaalta päin. Tällainen populaari ei vielä aseta kyseenalaiseksi vallitsevaa hegemonista järjestystä, eikä myöskään kirjallisuuden tai tutkimuksen yhä alistetumpaa ja välineellistetympää asemaa sen tämän nykytodellisuuden uusliberalisoiduissa kaupallisissa ja sivistyksellisissä käytännöissä. Gramsci käytti alistetuista ja poissuljetuista ja usein myös vailla omaa ääntä olevista ihmisryhmistä nimitystä subalterni. Käännän sen tässä mutta en välttämättä niin kuin yleistä kuitenkaan, mutta tässä ehkä käännän sen nimellä alistetut toiset, jos ajattelen sen suhteessa kiveen. Ehkä voimmekin ajatella, että seitsemän veljestä oli syntyjään, alistettujen toisten kirjallisuutta. Ääni alhaalta, alhaisten ääni, tai ainakin sen jonkinlainen heijastus. Ja siksi se ensin torjuttiin ja sitten kesytettiin kansalliskirjallisuudeksi. Alistettujen toisten kirjallisuutta voisi ehkä myös luonnehtia toisten maailmojen kirjallisuudeksi, ainakin nyt tässä meidän seminaarissa käytän tätä ilmaisua. Sillä puhuuhan se muulla kuin hegemonisella kielellä, kyseenalaistaa vallitsevan kielellisen ja yhteiskunnallisen järjestyksen merkitysjärjestelmineen, ja myös pyrkii tuomaan julki alistettujen, syrjäytettyjen, vaiennettujen, mitätöityjen ja vähäteltyjen äänen ja tulkinnan todellisuudesta. Tällainen kirjallisuus voi myös muodostua, osaksi sellaista organisoitua vastarintaa, vastahegemonista projektia, joka haastaa sen ensimmäisen maailman, viitaten tähän toiseen maailmaan, haastaa sen ensimmäisen maailman hegemonisen järjestyksen, jolle Aleksis Kivikin aikoinaan alistettiin ja jonka puitteisiin hän itsekin veljeksensä palauttaa teoksensa loppuosassa. Samalla tässä teoksen loppuosassa sulkeutuvat ne vapauttavat utooppiset näyt ja näkymät, jotka ovat kiihottavina avautuneet veljeksille vaikkapa Taulamatin kertomuksista. Samoin vaikenevat ne särähtelevät sivuäänet, jotka kivi on tullut kuuluville veljesten kohtaamisessa esimerkiksi Rajamäen rykmentin hurjan maattoman väen kanssa. Ehkä kuitenkin jonkinlaiseksi sivuäänien jälkikaijuksi voidaan lopussa tulkita Juhanin eri purat naapureidensa kanssa tai Simeonin pysyminen perheettömänä poikamiehenä. Aivan lopuksi kysyn, voisiko seitsemän veljestä ja muutkin kiven teokset kaikessa ambivalenttisuudessaan ja ristiriitaisuudessaan, ehkä juuri siksi, tarjota alistettujen kirjallisuudelle yhden suomalaisen historiallisen lähtökohdan tai jonkunlaisen ehkä esimerkinkin. Tämä on poliittinen kysymys, johon emme voi vastata ottamatta kantaa siihen vaikuttavaan todellisuuteen, jossa itse elämme ja puhumme Aleksis Kivestä ja hänen teoksistaan, siis myös tässä tilaisuudessa. Kiitos.